We'll be right back.
Tervetuloa hyvä yleisö tänne Soininvuoren maahan. Noin 15 minuutin kuluttua pyöräytetään MM-sarjan viimeinen osakilpailu käyntiin.
läpi maailman, niin kuin tänäänkin nähdään luistelijoita tosiaankin noin 15 maasta, eli vähintäänkin kansainvälinen värikäs meno on päällä. Nauttikaa illasta täysin sievauksin ja valmiina kohta alkavaan kisaan ja ottamaan sieltä sitten niitä omia suosikkeja ja palautellaan teille sitten tilanteita tuossa kisan edetessä ja nostetaan vähän kärkinimiä ja suomalaisväriä sitten kellekään. Lippuja liekutellaan ehkä sitten isommalla kädellä. Hienosti myös nuoria luistelijoita on noussut juniorisarjoista tänne maailman aikuiseliittiin.
kuuntelijoiden briefi alkaa sitten aivan hetken kuluttua, eli jos joku on vielä makkaran syrjässä kiinni, niin luistelijat, kilpailijat, briefiin, hopi hopi. All the competitors, are you ready for a briefing? If you are not, please hurry up. Ja tosiaan tänäänhän kilpaillaan junioreiden, naisten ja miesten sarjoissa. Kolme sarjaa ja juniorit aloittavat tuossa noin vajaan 20 minuutin kuluttua. Ja 4 hiittiä, eli erää sieltä tulee alas ja aina jokaisesta erästä 2 parasta nopeinta luistelijaa jatkaa eteenpäin. We'll be right back.
hyvää kahvia suosittelen lämpimästi. Ja sitten saadaan kisa tuossa noin reilun 10 minuutin päästä sitten juniorisarjan myötä vauhtiin. Ja siinähän 4 erää hittiä, josta sitten 2 jopa eräästä jatkaa edelleen jatko eri. Upeaa talkootyötä on tehty täällä rataan, pitää mainion ja sääkin se suosia hellii tänään niin kisailijoita kuin teitä yleisöä laua tässä talvisessa lauantai-illassa. $300 in cash, most of which was already spent on extremely dangerous drugs. The trunk of the car looked like a mobile police narcotics lab.
We had 2 bags of grass, 75 pellets of mescaline, 5 sheets of high-powered blotter acid, a salt shaker half full of cocaine, and a whole galaxy of multicolored uppers, downers, screamers, laughers, and also a quart of tequila, a quart of rum, a case of Budweiser, a pint of raw ether, and 2 dozen angels. All this had been rounded up the night before in a frenzy of high-speed driving all over Los Angeles County. From Topanga to Watts, we picked up everything we could get our hands on. Not that we needed all that for the trip, but once you get locked into a serious drug collection, the tendency is to push it as far as you can. The only thing that really worried me was the ether. There's nothing in the world more helpless and irresponsible and depraved than a man in the depths of an ether binge. And I knew we'd get into that rotten stuff pretty soon, probably at the next gas station. Soinista tulee siis toinen sinne kärkiin, rivit paikkuun.
joka siis alkaa nuorten juniorin sarjalla. Siellä 12 kilpailijaa, eli luistelijat tulevat kolmen luistelijan ryhmässä, koska eriä pitää olla 4. Ja 2 parasta aina pääsee jatkoon. Ja sen jälkeen onkin paikka 8 parhaan joukossa, eli välierävaiheessa. Ja sieltä sitten taas karsitaan puolet pois, ja sen jälkeen finaalisti selvillä. Heti kun siellä rata, henkilökunta ja ringit on paketissa, niin sitten päästään aloittamaan. Aivan hetken kuluttua alkaa sitten tuossa jääräntissä sattua ja tapahtua. We'll be right back.
nappini tiedon, että briefi luistelijoille on saatu pidettyä ja nyt luistelijat lähtevät tuolle lähtöalueelle mäen päälle ylös valmistautumaan. Elikkä pikkusen tämä ensimmäisen erän startti tässä muutamalla minuutilla myöhästyy aikataulusta, mutta enää siihen ensimmäisen erän alasivuun ei mene montaa tovia, sillä kilpailijat ovat matkalla ylös ja valmistautumassa starttiin. Hurjan paljon on väkeä saapunut tänne Soinin vuoren maahan seuraamaan tätä alamäkiluistelun MM-sarjan finaalia. Kisahan etenee sillä tavalla, että ensin lasketaan junioreiden kisaa kokonaisuudessaan. Junioreita mukana 12. Ja he ovat tuossa parhaillaan hississä matkalla kohti yläasemaa. Joten aivan pian päästään varmasti sitten aloittamaan. Eli homman nimihan on alamäkiluistelussa hyvin yksinkertainen. Sinne 4 luistelijaa kerrallaan lähtee tuonne radalle ja 2 nopeinta etenee sitten seuraavalle kierrokselle. 2 hitainta sitten siihen kuuluisaan laulukuoroon. Ja näin jatketaan siihen asti, kunnes on enää 4 nopeinta luistelijaa jäljellä.
Tämä alamäkiluistelukisan rakenne on hyvin samantyyppinen kuin vaikka Formula 1, että torstaina aloitellaan vapailla harjoituksilla, jolloin haetaan vähän parhaita ajolinjoja ja säätöjä sinne luistimeen. Ja sitten perjantaina vuorossa on aikaa laskut, missä jokaisella luistelijalla on kaksi yritystä kellottaa mahdollisimman nopea aika, ja sitten näiden perusteella tulee sitten asetelmat tähän kilpailuun. Junioreiden aikalaskuissa nopeinta vauhtia piti Ranskan Arthur Richelet-Sadeur. Toiseksi nopein oli Suomen Linus Ollikainen, joka johtaa junioreiden MM-sarjaa ennen tätä osakilpailua. Ja näistä Peten mainitsemista luistelijoistahan Arturi tulee heti tuossa ensimmäisessä erässä ja saa siinä kaksi suomalaista, eli Tuukka Takkulan ja Veeti Miskalan seurakseen. Ja sitten Linus nähdään tuolla kolmannessa erässä. Mutta ykköserässä heti nähdään siis aika-ajojen nopein juniori, ranskalainen Arthur Richelet-Sadeur. Ja ensimmäisessä erässä tosiaan hetken kuluttua Ranskan Arthur Richelet-Sadeur, joka oli siis aika-ajojen nopein, saa mukaansa kaksi suomalaista urhoa, eli Tuukka Takkula ja Veeti Miskala. Ja koska tässä erässä on kolme luistelijaa, niin yksi siinä pitäisi saada taakse jätettyä ja kaksi parasta menee jatkoon, niin kuin tässä on tullut mainittu. Aikalaskut määrittävät myös sen, että missä järjestyksessä valitaan lähtöportit tuolla ylhäällä vuorenmaan päällä nopeimman ajan. Kyseisen erään nopeimman ajan kellottanut saa valita ensimmäisenä. Ja tänne studioon tulevan kuvan perusteella Arthur Richelet-Sadeur lähtee tuosta keskiportista. Ja yleisö tuntee hänet valkoisesta paidasta, eli erotatte hänet siitä, että hänellä on tämmöinen valkoinen paita ja sitten kaksi tummapaitasta on sitten suomalaisia ja siellä Rautalammin Veeti Miskala muun muassa sitten tässä erässä.
luistelijat alkavat asettautua hetken kuluttua sen lähtöportille ja valmistautumaan tuohon räväkkään lähtöön. Eli se lähtöhän on myös aika tärkeää tässä niin kuin formuloissakin. Eli kuka sieltä parhaat asemat ensimmäiseen mutkaan saa, niin todennäköisesti on aika vahvoilla. Kyllä se näin on, ja siinä heti ensimmäisen kurvin jälkeen on tuollaiset niin sanotut Dutch Mountainsit, eli tuollaiset hieman eri tahtiset, molemmilla kaistoilla hieman eri tahdissa tuollaiset nypyt, ja siinä myös on sellainen taktinen valinta, että kumpaako reunaa lähtee siinä tavoittelemaan. Ne on hieman erilaisia, ne reitit, meneekö oikealta vai vasemmalta, joten ei ole hankala sanoa, kumpiko on parempi, mutta tässä kisassa varmasti tullaan näkemään, kumpiko on sitten parempi valinta. Ja tässä kun saadaan kohta sitten tuo ensimmäinen erä alas ränniä, niin sen jälkeen näitä sitten rupeaa tulemaan tuossa tiiviiseen tahtina. Eli kun maalialue on vapaana, niin sitten siellä seuraavat ovat lähdössä. Eli sen jälkeen tämä on semmoista mukavaa ilotulitusta tuonne iltaan asti. Tämä Soinin rata on sellainen noin 330 metriä pitkä, ja eilen aikalaskuissaan miesten nopein Marko Dallaco kellotti ajan 31.15, eli noin puolessa minuutissa tullaan tuo 300 metrin matka, joten aika hurjaa meininkiä on luvassa tänään. Aikalaskuissa radalla on kerrallaan vain yksi luistelija, mutta tänään mennään tosiaan neljä kerrallaan, joten siellä varmasti tullaan tilanteita näkemään reilusti. Vielä viime hetken fiksauksia tehdään siellä, että ollaan valmiita kilpailuun. Aivan pieni hetki, että päästään liikkeelle. Ihan vertailun vuoksi, Pete, paljonko meni Rautalammilla viikko sitten suunnilleen radalle? Eli mitenkä verrattuna teidän viime viikonlopun rata? Onko tässä lyhempi vai pidempi rata kyseessä? No tässä itse asiassa ajaltaan ja matkaltaan hyvin samantyyppinen rata, mutta sitten taas toisaalta niin, radan muoto ja niin kuin nämä radalla olevat esteet on hyvin erityyppisiä kuin Rautalammilla. Rautalammilla rata on enemmän, menee vähän niin kuin siksakkia rinteessä huomattavasti lyhyemmällä matkalla, ja täällä Soinissa tämä taas luikertelee vähän niin kuin käärme tuolta rinnettä pitkin jatkuvasti eteenpäin. Erittäin hyviä ja haastavia ratoja molemmat. Ja muutama tiukka neulan silmä, millä vähän saadaan vauhtia pienemmäksi. Ja nyt siellä alkaa kohta näyttää ylhäällä siltä, että ensimmäinen erä saadaan matkaan. Ja siellä tosiaan siis vaaleassa paidassa Arthur Risale-Sadeur, joka oli junioreiden aika-ajojen nopein eilen. Jotakin pientä säätöä vielä tuntuu tuolla lähtöpuomilla olevan. Ehkä siellä haistellaan sopivaa tuulirakoa. Katsotaan milloinka siellä kaikki alkaa. Mutta nyt siellä heilutellaan jo käsiä siihen malliin, että kohta lähtöportista tempastaa se maksimaalinen kiihdytys. Ja yritetään saada ne parhaat asemat tuohon ensimmäiseen mutkaan. Ja siitä sitten pitämään kilpakumppanit siellä selän takana. Ja näin ollaan sitten valmiina aloittamaan ensimmäinen hiitti.
yleisön jännityskin on aistittavissa tänne kuuluttamoon asti, samoin kuin myös varmaan siellä alkaa luistelijoilla pikkuhiljaa puntti tutista, mikäli on tutistakseen, mutta niin kuin tiedetään, niin nämä kaverit ovat sellaisia huimapäitä, että vaikka tuohon jäärannin pitää syöksyä maksimaalisella vauhdilla, niin siihen kyllä yläpää nuppi kestää sen. Tavan pulliaista siellä voisi pikkusen hirvittää katsoa, että tuosta sitten luistimilla alas ja puolen minuutin päästä maalivahteen alta, mutta pikkuhiljaa alkaa olla valmista, elikkä ja näin sieltä Paavo Ilomäki lähettää vielä tuo testilähetyksen, että kuuluu yleisölle myös tuo lähtösignaali, eli lähdössä proseduuri menee sillä tavalla, että lähtötuomari huutaa Riders Ready, jolloin urheilija on oltava valmis. Sen jälkeen 5 seconds warning, eli 5 sekunnin varoitus. Ja sen jälkeen lähtösignaali voi tulla milloin tahansa 1-5 sekunnin kuluessa. Eli tällainen niin kuin paljon reaktioita vaativa lähtö aina tiedossa. Mutta nyt ollaan valmiita pikkuhiljaa sitten aloittamaan. Pahoittelut pienestä teknisestä viivästyksestä tässä alussa, mutta tästä päästään hyvin liikenteeseen. Näin ovat luistelijat siellä portilla valmiit lähtöön. Ja näin on ensimmäinen hiitti liikenteessä. Ranskaan Arthur Richarlison valkoisessa paidassa ottaa siitä johdon Tuukka Takkula kakkosena ja Veeti Miskala siinä heti perässä kolmannessa. Ja Tuukka Takkula ottaa siellä pienet pyllymäet tuossa toisessa kurvissa. Joten Veeti Miskala toisena, mutta Veeti Miskala myös tuossa korkeassa spine-muodossa ottaa pienen horjahduksen, mutta säilyttää kakkospaikkansa Arthur Richarlison. Kurvailee ylhäisessä yksinäisyydessään kohti erävoittoa, mutta sitten on Tuukka Takkulalla ja Veeti Miskalalla tiukka kamppailu toisesta sijasta, ja siellä neulasilmän mutkassa Tuukka Takkula taitaa viedä voiton. Arthur Richarlison tulee erävoittoon ja Veeti Miskala hurjastelee kolmannelle paikalle. Tuukka Takkula, Arthur Richarlison jatkoon tästä erästä. Ja se oli juuri niin hurjaa rymistelyä, kun vain odottaa saattoikin, ja siellä nähtiin kaatumisia ja ehkä tuo pieni odottelu jo vaati veronsa. Ja jatkoon siitä tosiaan sitten menivät ranskalainen Arthur Richarlison odotetusti ja Tuukka Takkula. Seuraava erä hetken päästä lähtee, ja siellä sitten kansainvälistä väriä Itävallan Niklas Weigander, Ranskan Arthur Ford ja Suomesta Santeri Lehmonen. Ja tämä oli siis ensimmäinen erä näistä junioreiden neljästä hiitistä. Toinen hiitti sieltä matkalla, myös ranskalaisjohdossa tullaan tähän. Arthur Ford kärkipaikalla, Niklas Weigander kakkosena, Santeri Lehmonen
kolmospaikalla. Muutaman metrin väleillä tullaan valkopaitainen Arthur Ford. Ykköspaikkaa pitää. Niklas Bekander kärkkyy siinä aivan kannassa kiinni. On siinä ottanut kiinni ja Santeri Lehmonen kolmantena. Näin tullaan näyttävästi maali suoraan kohti. Arthur Ford, Niklas Bekander tästä jatkoon. Ja niin kuin nähdään, niin Rautalammin poikia näissä juniorisarjoissakin suunnilleen joka erää löytyy. Ja ehkäpä ensi talvena viimeistään sitten myös Soinin omia poikia täällä väkeä vilistämässä alas, koska täällä on nyt niin upeat puitteet lajia harjoittaa. Joka takapihaltahan tämmöistä mahdollisuutta ei löydy. Ja seuraava erä, jossa on sitten suomalaiskolmikko Linus Ollikainen, Karo Kinnunen, Pietu Ponkkonen tulossa jo. Ja Linus Ollikainen ottaa kärkipaikan siitä. Linus Ollikainen siis johtaa junioreiden MM-sarjaa ennen tätä kilpailua. Ja on varmasti maailmanmestaruus siintää jo siellä Linuksen silmäkulmassa. Ja erittäin vakuuttavan näköisesti tulee tätä erää. Linus Ollikainen ykkösenä. Karo Kinnunen kakkosena ja Pietu Ponkkonen kolmos paikalla. Näin Linus Ollikainen maalissa. Karo Kinnunen myös siitä jatkoo. Pietu Ponkkosen on tyytyminen täällä kolmanteen paikkaan. Ja neljäs hitti, neljäs erää jäljellä tätä junioreiden erävaihetta. Ja sieltä Itävallan Jaakob Bekander, Suomesta Elias Vauhkonen ja Ilari Laitinen. Ja näin on hitti liikenteessä. Jaakob Bekander ottaa kärkipaikan. Elias Vauhkonen siinä kakkospaikalla. Ilari Laitinen kolmantena. Jaakob Bekander nykäisee tuollaisen muutaman metrin etumatkan siihen. Ilari Laitinen ja Elias Vauhkonen tulee siellä aika lailla tasapäisesti, kunnes sitten Jaakob Bekander kaatuu. Ja näin siellä Suomen pojat Elias Vauhkonen ja Ilari Laitinen ottavat kaksoisjohdon maali suoralle tullessaan. Ja näin suomalaiset ottavat kaksoisvoiton, kaksi jatkopaikkaa tästä erästä. Elias Vauhkonen ykköspaikalla, Ilari Laitinen nuori luistelija hienosti kakkospaikalla, Jaakob Bekanderin tyytyminen kolmanteen sijaan. Ja nythän poikia kiikutellaan tuonne ylös ja sitten tässä alkaa suoraan sitten junioreilla välierävaiheet. 2-4 luistelijan erää, eli nyt kun tultiin 3 luistelijaa erässään, niin seuraavassa on hieman kovempi tummos. Siellä on tosiaan sitten 4 kaveria erässään, ja niin kuin huomasitte, niin Rautalampi on vähän kuin hiihdossa konsanaan Norja. Rautalampi tässä alamäkiluistelussa dominoi tätä kotimaista harrastajakenttää, eli sinne vaan rohkeasti nyt Soinista kanssa sitten haastajia radalle ensi talvena. Ja sitten noiden junioreiden sarja, kun saadaan tässä taputeltua, niin sitten alkaa ne miesten vauhdikkaat erät sen jälkeen. Ja siellähän on siis 16 erää ja kamppaillaan maailman mestarin tittelistä. Maali suorakin on varsin näyttävä tämä, kun tullaan tässä viimeiset hypyt, eli yleisö voi siellä myös kannustaa. Uskon, että se nuoria urheilijauroita siivittää entistä huimempiin suorituksiin, kun kuulee vähän kannustusta ja ehkä sitä Suomen lipun reunaa heilahtaa siellä yleisön seassa, niin se aina motivoi urheilijanurkaisiamme. Tosiaan varsinkin tässä loppusuoralla, niin olkaa sitten pikku
pikkusen irti siitä laidasta, kun luistelijat tulevat jäärän ja alas, että ei vaan sattuu mitään, koska siinä kamppaillaan mahdollisesti niistä jatkopaikoista ja se taistelu käy entistä kiivaampana, varsinkin kun tässä sitten tilanteet tasottuvat ja kovenevat tähän maalisuoraan kohti, niin siinä nähdään varmasti huikeita taisteluita, eli pidetään ne kädet ja hatut siellä omalla puolella. Ja tässä kun siellä Junnu jatkoon pääsijät valmistautuvat kohta seuraaviin eriin, niin Soinin Sisu tosiaankin kiittää Sisu talkoolaisia ja erilaisia tökissä mukana olleita. Sisu kiittää myös yhteistyökumppaneita Suomen Alamäkiluisteluliitto, Pihlajan linna, Oma SP, Alajärven osuuspankki, Soinin kunta, Skivuoren maa, Matka Peura, KM Rahti, Töysän säästöpankki säätiö, Ähtäri 200, Visit Ähtäri, Hotelli Mesikämmen ja Ää-klubi. Elikkä näille isot kiitokset tämänkin tapahtuman mahdollistamisesta. Ja Soinin kunnallehan tässä on erinomainen markkinapaikka. Esimerkiksi itse olen ensimmäistä kertaa Soinissa ja syy siihen on siis alamäkiluistelut. Elikkä onnittelut sinne kuntapäättäjille, että olette tämmöistä täällä mahdollistaneet. Pitäkää tästä kiinni ja kehittäkää entisestään. Rautalammin kanssa kaksi johtavaa alamäkipaikkakuntaa valtakunnassa. Ja tosiaan juniorit, jotka jo pääsivät jatkoon, eli siellähän on nyt 8 luistelijaa. Jatkossa saadaan jännittää suomalaisväriä siellä kansainvälisessä joukossa. Ja katsotaan, miten käy. Ja tosiaan taas sama systeemi edelleen jatkuu. Eli kummastakin erästä 2 parasta luistelijaa, 2 nopeinta luistelijaa menee siihen finaalivaiheeseen. Eli nyt siis kamppaillaan sitten jo paikasta sinne 4 parhaan joukkoon. Eli panokset kovenee. Ilta mitä kaunein täällä pikkupakkasessa, ei lumituiskuja eikä muitakaan paukkupakkasia, eli mitä upein talviurheilusää nautiskella täältä hienoissa puitteista. Ja radalla nähdään myös huimapäisiä naisia tänään, eli 5 naislaskijaa, luistelijaa on mukana kisaamassa. Heitä nähdään sitten tuossa miesten hiittien jälkeen, eli kun ne 16 erää sieltä tulleet, niin sen jälkeen nähdään myös todella rohkeita naislaskijoita, luistelijoita, alamäkiluistelijoita. Ja aikoinaanhan täällä lajin parissa oli muun muassa jääkiekon ja ringeten parista hyvin tuttu Susanni alamäkiluistelussa. Nämä iltavalot vielä luomat oman hienon tunnelmansa, kun täällä iltakisana menee, eli siellä on upeat valaistukset ja rännistä sitten. En tiedä mitenkä luistelijoilla tuleeko haittaa tuohon näkyvyyteen, koska siellähän on eri kohdassa eri tasoisia hyppyreitä. Näkeekö siellä kaikki vai pitääkö rata olla hallussa jo siitä, kun lähdetään tuolta ylhäältä. Mutta oleellista on valita siellä niitä oikeita luistelulinjoja, mistä se paras mahdollinen ura sitten löytyy. Mukavia hyppyreitä, tiukkoja mutkia, no neulan silmillä saadaan pikkusen vauhtia pienennettyä tuolla välillä, ettei sieltä ihan syöksynä tulla alas kuitenkaan, mutta vauhdit kohoavat muuten aika huimia lukemia. Ja niin kuin Pete tuossa sanoi, että tämä reilu 300 metrinen rata tullaan siellä reilussa 30 sekunnissa sitten alas. Tulospalvelu sijoittelee noita äskeisiä junioriluistelijoita tonne eriin 2 välierään, eli siellä tosiaan tullaan 2-4 luistelijan
erässä ja kaksi parasta, eli siellä ränni ei kun käy ahtaamaksi, äsken kolme luistelijaa kerrallaan, mutta nyt sieltä tullaan sitten neljästä, joten ahdasta tulee olemaan ja pystyssä pitää pysyä. Ja ensimmäisessä erässä Richard Sader, Arthur Ford, Niklas Pekander ja Tuukka Takkula. Elikkä siinä on ensimmäinen erä ja sitten tuo toinen erä onkin puhtaasti suomalaisväritteinen siellä. Linus Ollikainen, Elias Vauhkonen, Karo Kinnunen ja Ilari Laitinen. Ja pari tukijaa tuonne listaan lisää, eli Urheilu Mehiläinen ja RKK Renkaan lisätään. Vielä kiitokset tänne joukkoon. Ja 8 luistelijaa siis junioreiden kisassa enää jäljellä. Semifinaalivaiheessa mennään. Junioreiden kisa etenee siis hyvin nopeeseen tahtiin. Tästä 2 nopeinta menee sitten finaaliin ja 2 pikkufinaaliin. Ja näin on junioreiden semifinaali alkamassa. Ranskalaisjohdossa tullaan. Richard Sader ja Arthur Ford ottavat siitä kaksoisjohdon. Taitaa olla Richard Sader johdossa. Siellä Arthur Ford ottaa pienen kärkipiikin ja pyllähtää kypärä edellä jäähän toisena tällä hetkellä. Onko... siellä on Niklas Pekander kakkospaikalla, Arthur Ford kolmantena ja Tuukka Takkula neljäntenä. Ja näin, Arthur Richard Sader. Voittajana maaliin Niklas Pekander, toinen finaalipaikka. Arthur Fordin on tyytyminen kolmanteen sijaan ja Tuukka Takkula neljäs. Ja seuraavassa erässä sitten puhtaasti suomalaiserää, eli siellä Linus Ollikainen, aika-ajojen, aikalaskujen kakkonen, Elias Vauhkonen, joka oli aikalaskuissa 6, Karo Kinnunen, aikalaskujen 7 ja Ilari Laitinen, aikalaskujen 11. Ja siitäkin erästä sitten taas 2 tuohon finaaliin ja 2 pikkufinaaliin. Ja Linus Ollikainen ottaa oman paikkansa siitä kärjestä. Linus Ollikaisen johdolla tullaan. Karo Kinnunen taitaa siinä kakkospaikkaa pitää. Elias Vauhkonen kolmantena, Ilari Laitinen neljäntenä. Siellä hieman muuttunut tilanne. Rautun pojat, siellä Rautalammin urheilijoiden pojat siellä kamppailevat keskenään toisesta jatkopaikasta ja Ilari Laitinen taitaa siinä hairspin mutkassa mennä nurin Elias Vauhkonen menee nurin siellä hairspin mutkassa ja Karo Kinnunen ottaa toisen jatkopaikan tästä. Eli Linus Ollikainen, Karo Kinnunen tästä jatkoon. Ja jäljellä enää näistä junioreista siis sitten 2 starttia, eli pikkufinaali ja finaali, ja sen jälkeen alkaa sitten Raavaiden miesten 16 erää. Ja tässä kerrataan vielä nuo edellisen hiitin tulokset, sillä
Rautalammin-urheilijoiden pojat mustissa paidoissa on niin saman näköisiä tuolla radalla, että vaikea heitä erottaa toisistaan. Siinä tosiaan Elias Vauhkonen tuli toisena tuohon neulansilmämutkaan, tuohon viimeiseen mutkaan, ja siinä harvellinen kaatuminen vei sitten jatkopaikan, joten tästä hiitistä jatkoon finaaliin Linus Ollikainen ja Karo Kinnunen ja sitten Ilari Laitinen ja Elias Vauhkonen tuonne pikkufinaaliin, joka luistellaan aivan hetken kuluttua, kun luistelijat saadaan tuonne ylös. Eli luistelijathan kulkevat tuonne yläasemalle tuolla hiihtohissillä. Matka taittuu noin kahdessa ja puolessa minuutissa, suurin piirtein kahdessa puolessa kolmessa minuutissa, eli siihen vaan sompahissi jalkojen väliin ja luistimilla mennään sitten tuonne ylös takaisin yläasemalle. Ja kuten olette tosiaan huomanneet, niin Rautalampi on vahvasti edustettuna, eli täällä tämä Rautalampi on semmoinen uraurtava paikkakunta ollut täällä alamäkiluistelussa. Onko tämä Pete ihan säännöllistä? Onko siellä koko ajan juniorikoulu jauhaa teillä uusia alamäkiluistelijoita? Kyllä vain. Ja tiettävästi, ainakin minun tietääkseni Rautalampi on ainoa paikka maailmassa, missä tällaista säännöllistä juniorityötä harrastetaan. Eli siellä viikoittain on junioreille treenejä ja pienimmät luistelijat taitaa olla siellä 5-6 ikävuoden hujakoilla. Ja siellä ihan pienimmät tulevat samaa rataa. Alas, mitä viime viikon loppuna luisteltiin siellä MMM-osakilpailua, joten aikamoisista hurjapäistä on kysymys. Ja täälläkin miesten aikalaskuissa nopeinta vauhtia pitänyt Marco Dallago, muutaman vuoden takainen maailmanmestari, sanoi minulle tuossa viime tai toissa talvena, että hänen mielestään ei ole kysymys, että tuleeko Rautalammilta jossain vaiheessa maailmanmestari, vaan että milloin se tulee, että hän itse aloitti harrastuksen noin 17-vuotiaana, ja että jos siellä jo jotkut ovat siihen ikään mennessä yli 10 vuotta treenanneet, niin kyllä siitä varmasti on myöhempinä vuosina etua. Ja niin kuin tuossa äskeisessä hiitissä Ilari Laitinen, 15-vuotias näitä nuoremman polven rautalampilaisia luistelijoita näytti, että kyllä siellä alkaa vauhtia riittämään ihan tänne maailman kärjen vauhtiin. Onko tässä hyvä tilaisuus heittää nyt tänne pesäpalloseudulle haastetta sitten, eli vahvasti tietysti Soini ja ympäryskunnat, niin olet haastamaan Rautalampoja, koska ilmeisesti kuitenkin puitteet, olosuhteet on siihen nyt niin kuin mainio. Puitteet on erittäin hyvät, ja kyllähän Rautalammillakin 2016 oli ensimmäinen kisa, ja ei sielläkään silloin vielä yhtään harrastajaa ollut, mutta sitten vuosien varrella laji on siellä kehittynyt ja on erittäin suosittua lasten ja nuorten keskuudessa, joten toivoisin näkeväni täällä Soinissa ihan samanlaista meininkiä. Toivotan, että siellä yleisön joukossa nyt moni silmä kipinöi ja näette sen, että tässähän olisi kiva vauhdikas laji, eli tosi tämä varmasti vaatii pientä huimapäisyyttä, vähän kehohallintaa, tasapainoa, rohkeutta, mutta toivotaan, että siellä yleisön seassa on nyt semmoisia tulevaisuuden laskijoilla, joilla sä into tästä lähtee liikenteeseen kipinä syttyy, ja vaikka se äiti ehkä saattaisi harata vastaan ja kauhistella, mutta tämä on kuitenkin loppupelissä aika turvallinen laji, vaikka se näyttää äärimmäisen hurjalta, ja niin kuin on nähty, niin jopa hiihtokin voi olla vaarallista, kuten huomattiin nytkin Planitsassa, että sitä voi tapahtua tämmöisissä lajissa kuin lajissa, ja ilman muuta tämä on, mikäli oikein käsittänyt, tämä porukka on äärimmäisen yhteisöllinen, hieno, yhteen henkeen puhaltava, ja vaikka tuolla jäärännissä mennään tiukan taistelun merkeissä, kaveri halutaan nitistää, niin sitten tällä maalialueella jo lyödään kättä ja kaulaillaan, ja ollaan hyvää pataa, niin kuin henkeen kuuluukin. Ja tosiaan meininki on kansainvälistä, eli tässä sitten Soinista aina vaan ensi talvenakin sitten hyppäämään tuonne Euroopan ja jopa Amerikan jääradoille, eli täällä on tänään, niin kuin tuossa on mainittu muutaman kertaa, niin noin 15 maata edustettuna, eli kyllähän siinä tulee upeata kansainvälisyyttä mukaan, eli mitenkään pesäpalloa väheksymättä, mutta veikkaan, että useammassa maassa tätä harrastetaan, mutta hieno laji toki myös pesäpallokin, ja kohta taas alkaa sitten sekin kausi. Odotellaan, että luistelijat pääsevät sinne ylös. Kohta kun päästään miesten kilpailuun, ei tällaisia taukoja tule kilpailuun, sillä enemmän luistelijoita tarkoittaa sitä, että seuraavat ehtivät tuonne ylös sillä aikaa, kun seuraavia hiittejä luistellaan. Mutta tässä
junioreiden kilpailussa on sen verran vähän luistelijoita, että joudumme odottamaan tässä pieniä hetkiä, että saamme luistelijat takaisin tuonne ylös. Hankala sanoa, kuinka monta sataa teitä katsojia on täällä tänään, sillä kaikki radan varret on erittäin täynnä, joten kiitos teille kaikille. Antakaahan tässä vaiheessa itsellenne suuret aplodit ja tervetuloa seuraamaan Alamäki-luistelun MM-sarjan huipennusta tänne Soinin vuorenmaahan. Ja tosiaan välittömästi tämän juniorisarjojen pikkufinaalin ja finaalin jälkeen sitten alkaa tuo miesten rymistely. Ja täällähän on tommonen, korjaapette mikä oli väärässä, mutta on täällä yli 60 luistelijaa kaiken kaikkiaan ränniä tänään kesyttämässä. Kyllä vain 66 luistelijaa taisi olla yhteensä ja Suomen lisäksi 15 maasta, eli 16 maasta luistelijoita. Kaukaisimmat aina Australiasta ja Etelä-Afrikasta lähtien. Suomesta on noin puolet tästä porukasta. Ja palataan tuossa sitten, kun tuo miesten kisa saadaan hyvää vauhtia, niin sitten hieman myös noihin mestaruusasetelmiin, että mitä sieltä on tulossa, mutta suomalaisethan siellä ovat vielä myös vahvasti maailmanmestaruustittelissä kiinni, ja iltahan huipentuu sitten palkintojen jakoon, kun on kaikki laskijat saatu paremmuusjärjestykseen. Ja kohta kun saadaan nämä juniorit luisteltua, niin tosiaan ensimmäisessä miesten erässähän sitten heti Marco Dallavo, joka on tässä tänä vuonna aloittanut kisansa vasta Rautalammilta, eli voitti viime viikonloppuna Rautalammin osakilpailun. Maineikas maailmanmestari viittaa kantava kisaaja. Hän siis sitten heti ensimmäisessä erässä. Seurana ranskalaiset Guillaume Libert ja Sébastien Rastegear. Siellä siis Arthur Ford, Ilari Laitinen, Elias Vauhkonen ja Tuukka Takkula. Ja näin on junioreiden pikkufinaali käynnissä, eli pikkufinaalissa taistellaan sijoista 5-8. Arthur Ford ottaa kärkipaikan. Elias Vauhkonen toisena, Tuukka Takkula kolmantena, Ilari Laitinen neljäntenä. Arthur Ford vetäisee tuollaisen pienen kaulan siihen. Saa ylhäisessä yksinäisyydessään lasketella. Erittäin sujuvalta näyttää. Elias Vauhkonen siinä vielä yrittää tavoittaa. Ilari Laitinen noussut kolmanneksi, Tuukka Takkula neljäntenä. Ja näin tullaan pikkufinaaliin, eli tänään junioreissa sijalle 5. Arthur Ford sijalle 6, Elias Vauhkonen. Siellä 7 Ilari Laitinen ja siellä 8 Tuukka Takkula. Ja seuraava on sitten finaali, jossa on siis päivän 4 parasta laskijaa. Karo Kinnunen, Niklas Bekander, Linus Ollikainen ja Risale Sadö.
Täältä puuttuu meiltä tarkat tilastot, mikä tulos riittää Linus Ollikaiselle maailmanmestaruuteen tässä, mutta Linus Ollikainen sinisessä paidassaan ottaa sieltä ykköspaikan. Ja varmasti maailmanmestaruus kiittää jo siellä silmäkulmassa Arttu Risaleesadöön. Valkoisessa paidassa aivan siinä Linus Ollikaisen kannassa. Tullaan tuota korkeaa painia. Linus Ollikainen johtaa edelleen Arttu Risaleesadöön. Aivan siinä kannassa kiinni. Niklas Pekander, Karo Kinnunen siellä pienen hetken päässä. Arttu Risaleesadöön haastaa Linus Ollikaista. Ja menee lopussa ohi. Ottaa erävoiton siitä. Linus Ollikainen on toinen. Niklas Pekander kolmas. Ja Karo Kinnunen pitelee kättänsä siellä neljäs. Nyt ei riitä meidän toimiston matematiikka tähän, että tuliko maailmanmestaruus. Kyllä onnitteluista päätellen näyttää siltä, että taisi tulla. Siellä on Suomen lippu harteilla ja jos uskalletaan ennakoida, niin ja jos siellä on jollain laskuri käynnissä, kuinka käy nuorten maailmanmestaruustilastoon, niin voi tänne kuuluttamoon heittää pientä vinkkiä. Meillä ei valitettavasti ole tässä nyt tarkkaa laskelmaa siitä, mutta Linus Ollikainen joka tapauksessa hienon kauden luistellut, ottanut jo kaksi voittoa. Rautalammilta tuli voitto ja Ranskan Praluusta tuli voitto, joten lähellä varmasti ollaan myös junioreiden palkintojen jakoon tuossa sitten kaikkien sarjojen jälkeen. Ja näin olemme valmiita pikkuhiljaa aloittamaan miesten Top 64 kilpailua. Annetaan vielä tässä vaiheessa valtavat aplodit kaikille näille juniorilaskijoille, jotka ovat tänne soiniin ympäri maailmaa saapuneet. Ja sitten tosiaan miesten, eli 16 eräähän sieltä tulee erää yksi, missä luistelevat Itävallasta Marco Dalago, Ranskasta Liberty Lööm ja Rastegar Sebastian. Tästä siis ensimmäinen erä. Kolmella luistelijalla tullaan. Tämä erä seuraavassa on sitten jo neljä, eli vähän riippuu aina tästä luistelijamäärästä. 64 lähtöihin ripotellaan. Ja kaksi parasta jatkaa ja tosiaan huomio kannattaa kiinnittää ehkä legendaariseen Marco Dalago. Marco Dalago ei taida maailmanmestaruudesta taistella tänä vuonna, sillä oli alkukauden loukkaantuneena, mutta teki paluun Rautalammilla viime viikon loppuna. Ja teki näyttävän paluun, otti siellä aikalaskujen ykköspaikan, otti voiton kilpailusta ja myös täällä Soinissa piti nopeinta vauhtia aikalaskuissa ajalla 31.15. Ja eli miesten kisassa lähdetään 64 luistelijan kaaviolla. Aivan 64 luistelijaa ei meillä ole mukana, joten tässä ensimmäisellä kierroksella on osassa näistä eristä on kolme luistelijaa, mutta pelihenki on aivan sama, eli mennään kaksi nopeinta jatkaa eteenpäin ja sitten yksi tai kaksi hitainta sinne yleisen puolelle. Ja juulituri arvio katsoja määrästä, eli teitä on täällä tänään upeasti noin 600 henkeä. Ja tuolta tulee korvanappiin tieto, että ensimmäisestä erästä Ranskan Libersiom ei luistele, eilen loukkasi nilkkaansa sen verran tuossa aikalaskuissa, että ei lähde tänään kokeilemaan, joten Marco Dallagolla ja Sebastian Rastegarilla ensimmäisessä hiitissä helppo homma luistella maaliin asti, niin homma on siinä. Marco Dallago tuossa sinihihaisessa paidassaan. Sinikeltaiset hihat Marco Dallagon paidassa. Hän tulee tuolta
tuolta ykköspaikalta ja pistäkäähän tämä paita mieleen. Ja kuten sanottua, Marko Dallaako, aikalaskujen ykkönen eilen täällä Soinin Vuorenmaassa, joten varmasti kamppailee voitosta. Voitosta myös tänään. Tämä menee pojilla nyt vähän tommosena lämmittelyeränä, kun tosiaan kahdestaan laskivat, mutta näin on maalissa ja tosiaan ensimmäisenä Marko Dallaako. Taitaa pidellä polveaan siellä, että toivottavasti ei nyt mitään pahempaa, mutta hieman nojaili irvistellen tuohon vasempaan polveensa. Toivotaan, että kestää kuitenkin päivän startit, joita vielä on toki jäljellä, eli jos sinne finaaliin asti menee ja niin nyt vielä 4 starttia ja polvea hieman pitelee, mutta toivotaan, että ei mitään pahempaa ja kerkii toipua tuohon seuraavaan vaiheeseen sitten, kun on 32 jäljellä. Ja seuraavassa erässä USA Jack Scrum, Suomesta Antti Tolvanen, Reikasta Idonis Pyrovaalou ja Australiasta Luke Webb. Täytyy hattua nostaa, jos kaveri on Kreikasta lähtenyt alamäkiluisteluun. Mä luulen, että ei hirveän otolliset harjoitusmahdollisuudet ehkä ole siellä paikan päällä. Mutta erä 2 alkaa olla siellä kohta lähtö valmiina. Ja Kreikan mies on kyllä huumorimiehiä. Tuossa aiemmin häneltä kysyttiin, että kuinka tuo lausutaan, tuo hänen nimensä Janis, niin hän kertoi, että Janis se lausutaan, mutta Suomessa voi sanoa myös Janis. Ja siihen pieni nauru päälle. Jack Schramm, Antti Tolvanen, Janis Pyrvulou, Luke Webb lähdössä. Antti Tolvanen tuollaisessa vihertävässä paidassaan ottaa parhaan lähden, mutta Jack Schramm kuittaa siinä ensimmäisessä kurvissa. Ja Aussie Crasher, Luke Webb nimensä mukaisesti, crashaa sinne ensimmäiseen kurviin. Jack Schramm häkkikypärässä tulee ykköspaikalla, Antti Tolvanen siinä kakkosena, Janis Pyrvulou kolmantena ja Luke Webb lähtee sieltä sitten saalistamaan vielä toista jatkopaikkaa. Jack Schramm näyttää luistelevan selkeään erävoittoon nyt jo siinä neulan silmä mutkassa. Näin Jack Schramm erävoittoon, Antti Tolvanen toisena, Janis Pyrvulou kolmantena ja Aussie Crasher Australiasta Luke Webb. Näyttävä maaliin tulo sieltä. Eli tästä erästä jatkoon Jack Schramm, Antti Tolvanen. Ja seuraava erä 3. Suomesta Joni Saarinen, Itävallan Niklas Pekander, Kanadan Christian Richard. Elikkä Pekandereita taisi olla juniorisarjoissakin, elikkä taitaa olla isä-poikapari lähtenyt kisaamaan vai onko muuten vaan sukua? Kyllä siinä on veljespari kyseessä ja nyt en muista kumpiko näistä oli nuorempi ja kumpiko vanhempi, mutta toinen näistä aloitti lajiin vasta muutama vuosi sitten ja ei sitä ennen ollut luistellut edes tasamaalla, mutta nyt tulee jo ihan maailman parasta vauhtia. Joni Saarinen ottaa ykköspaikan, Joni Saarinen valkoisessa paidassa, oranssissa kypärässä. Niklas Pekander, Christian Richard taistelevat tuosta toisesta jatkopaikasta. Joni Saarinen selvän kaulan vetäessyt siihen. Saa tulla rauhassa ja se on yleensä helpottaa, jos saa pikkaisen nostaa jalkaa kaasulta, niin ehtii katsomaan luistelulinjat paremmin. Joni Saarinen selkeään erävoittoon ja siinä Niklas Pekander ottaa toisen jatkopaikan, Christian Richard kolmantena. Ja erässä 4 Saksasta Luca Engler,
Kanadasta Skyler Diamond Burchak ja Suomesta Valtteri Vauhkonen. Ja sitten seuraava viides erä, niin siellä on sitten legendaariset Rautalammin Shermanin veljekset samassa erässä junioreiden viime vuoden maailmanmestari Leevi Nakarin seurassa. Eli Leevi taistelee tänäkin vuonna täällä aikuisten sarjassa jo erinomaisista sijoituksista. Seuraavassa erässä Valtteri Vauhkonen, siis Rautalammin poikia, eli Rautu siinä rintapielessä mustassa paidassa. Kohta kiittää alas sitten Saksan ja Kanadan poikien kanssa. Katsotaan, mitenkä käy. Tässä vielä kanssa kolme luistelijaa, eli radalla pikkusen enemmän tilaa kuin sitten näissä neljän luistelijan erissä. Ja näissä alkuerissä saattaa olla tosiaan kolme luistelijaa, mutta sitten nuo jatkoerät, niin niissä sitten on aina neljä, mikäli vaan kukaan ei ole loukkaantunut tai muuten tipu pois sitten ja vaikka jatkopaika ansainnut. Ja tämä on siis erä neljä näistä 16 alkuerästä. Mennään siis erää neljä. Eli tuolta tulee Christian Papillon päätuomari, ilmoittaa tuolta radan keskiosalta, että Niklas Bekander hylätään työntämisen vuoksi. Eli tästä erästä jatkoon menee siis Joni Saarinen, joka otti selven voiton, ja kolmanneksi jäänyt Christian Richard nousee toiseksi. Luka Engler tuollaisessa punasinisessä paidassa ottaa siitä kärkipaikan. Skyler Diamond Perchuk aivan kannassa kiinni. Valtteri Vauhkonen siinä muutaman metrin päässä. Pientä horjuntaa on tuolla korkealla paineesteellä. Siellä Luka Engler edelleen johdossa. Skyler Diamond Perchuk toisena. Valtteri Vauhkonen yrittää siellä saalistaa toista jatkopaikkaa. Luka Engler nyt jo loppusuoralla, ja näin Luka Engler siitä jatkoon. Ja Skyler Diamond Perchuk toinen jatkopaikka, Valtteri Vauhkonen tyytyminen kolmanteen sijaan. Ja seuraavassa erässä viisi sitten suomalaiskolmikko Leevi Nakari, Matias Sjöman, Samuel Sjöman. Eli Samuelhan on näitä alamäkiluisteluliiton puuhamiehiä ja yksikin tämänkin tapahtuma suuri mahdollistaja. Kyllä, Samuel on ollut tässä tämän radan puuhamiehenä yhdessä Soinin sisun puuhamiesten kanssa ja puuhanaisten kanssa. Saanut tämän radan toteutumaan täällä, viettänyt alkuvuodesta suurimman osan täällä Soinissa. Ja näin Leevi Nakari ottaa siitä ykköspaikan. Shermanin veljekset aivan rintarinnan tulee sieltä. Molemmat Shermanin veljekset on sanonut, että ei loppusijoituksella niin väliä, kunhan velipojasta voitto otetaan, joten tässä tullaan varmasti erittäin tiukka kamppailu näkemään. Leevi Nakari viime viikolla... Leevi Nakari ottaa sieltä kärkipiikit ja kaatuu, mutta pitää ykköspaikan. Leevi Nakari tippuu kakkoseksi, Matias Sjöman ottaa kärkipaikan. Matias Sjömanin johdolla tullaan kohti loppusuoraa. Leevi Nakari siinä aivan Matias Sjömanin kannassa kiinni. Neulan silmän mutkassa Leevi Nakari haastaa Matias Sjömania. Aivan rintarinnan tullaan sieltä. Ja Sjömanin veljesten välinen taistelu päättyy Matias Sjömanin voittoon. Ja katsotaan tuolta vielä, odotetaan maalituomarin tulosta, että oliko Leevi Nakari vai Matias Sjöman.
Ja näin siinä vaan käy, että Leevi Nakari siellä erittäin hyvällä luisulla. Leevi Nakari ottaa erittäin täpärä voitto oli siinä maalikameran kautta, piti mennä tarkastella tämä hiitti. Eli Leevi Nakari voittoon, Matias Sjöman muutamalla sentillä jää toiseksi, mutta menee jatkoon toki. Samuel Sjöman, niin valitettavasti kisat loppuvat nyt tähän ja tietysti sitä enemmän varmaan... Sitä enemmän harmittaa tuo veljesten välisen kilpailun tappio. Ja näin on seuraava hiitti matkassa siellä Max Nymark valkoisessa paidassaan ykkösenä tällä hetkellä. Nyt hetkeksi hävisi luistelijat meidän kuvista. Katsotaan, kun saadaan luistelijat takaisin kuviin. Toivotaan, että Max Nymark edelleen siellä johdossa. Sitten Jakob Pekander toisena, Ilari Laitinen kolmantena ja Stanislav Majewski neljäntenä. Ja näin Max Nymark maalissa. Voittajana Jakob Pekander toisena. Ja näin sieltä Erkki Jaamalainen maalituomarina vahvistaa tulokset. Max Nymark, Jakob Pekander tästä jatkoon seuraavalle kierrokselle. Kolmas Ilari Laitinen, neljäs Stanislav Majewski. Ja erässä seitsemän Ranskan pojat Arthur Risale-Sadeur ja Timo Pakoneet sekä Suomesta Niklas Holmlund kolmen luistelijan erä. Ja Arthur Risale-Sadeur, hänet tunnistaa tuosta punaisesta kypärästä ja valkoisesta paidastaan. Myös siellä Fokone Tipo, ranskalainen, toinen valkopaitainen. Ja heidän välissään tällä hetkellä toisena on Niklas Holmlund Suomesta. Ja sieltä saadaan luistelijat takaisin kuviin. Arthur Risale-Sadeur tulee kärkipaikalla, sen jälkeen Niklas Holmlund kakkosena, Tipo Fokone kolmantena. Ja näin siltä näyttää, että Arthur Risale-Sadeur, Niklas Holmlund tästä erästä jatkoon. Tipo Fokoneen kisa päättyy tähän. Ja maalissa aina reilut kättelyt ja seuraavana sitten erä numero 8, eli ollaan sen erän jälkeen puoli välissä tätä miesten settiä. Suomesta Joonas Kautto, Kanadasta Sein Renault, Saksasta Michael Hoffman ja Ranskasta Jérôme Oriat. Alamäkiluistelijat ovat myös innokkaasti lajia kehittämässä ja tässä seuraavassa erässä nähdäänkin kaksi myös kansainvälisen alamäkiluisteluliiton hallituksen jäsentä, sillä Michael Hoffman ja Jérôme Oriat, Mihail Saksasta ja Jérôme Ranskasta ovat myös kansainvälisen alamäkiluisteluliiton hallituksen jäseniä, joten viemässä lajia eteenpäin myös hallinnollisella tasolla, mutta tänään täällä kilpailijan roolissa. Näin lähdetään sieltä liikenteeseen. Shane Renault ottaa ykköspaikan, Joonas Kautto kakkosena, Mihail Hoffman kolmantena, Jérôme Oriat neljäntenä. Tullaan tuohon spainhyppyriin ja edelleen Shane Renault pitää kärkipaikkaa, Joonas Kautto kakkosena. Sitten on hieman väliä Mihail Hoffmaniin, joten tällä hetkellä näyttäisi, että saadaan taas yksi suomalainen tuonne jatko eri ja hyvältä näyttää edelleen, kun tullaan kohti tuota neulan silmä mutkaa ja loppu suoraan. Shane Renault Kanadasta ottaa tässä ykköspaikan. Sitten toisena jatkoon Joonas Kautto Suomesta ja Jyväskylästä. Kolmantena maaliin Mihail Hoffman ja neljäntenä Ranskasta Jérôme Oriat. Ja erä 9 hetken kuluttua lajilegenda Mirko Lahti Suomesta, Jakub Oudes Tsekeistä ja Joona Taskinen Suomesta, eli kolmen luistelijan voimin tullaan sitten sitä erää. Ja Mirko Lahti tosiaan tänään tähän kilpailuun lähtee
maailmankapin sieltä 2, joten hänellä on mahdollisuus maailmanmestaruuteen tänään, joten toivotaan, että lähtee luistin kulkemaan. Siellä joudutaan lähteä ilmeisesti uusimaan jostain syystä. Ja näin saadaan hiitti matkaan. Mirko Lahti ottaa kärkipaikan. Mirkolla tuollainen musta paita, jossa valkoiset hihat hänet tunnistaa siitä. Ottaa selkeän kärkipaikan siellä, mutta sitten onkin siitä toisesta jatkopaikasta tiukempaa taistelua siellä Joona Taskinen ja Jakub Udes. Kamppailee tiukasti ja siellä Jakub Udes kaatuu. Joona Taskinen saa pienen etumatkan siihen. Nyt tullaan aika reiluilla väleillä tässä. Mirko Lahtinen menossa selvään erävoittoon ja erittäin vakuuttavan näköistä luistelua. Luistelua Mirkolta. Joona Taskinen kakkospaikallaan menossa myös jatkoon. Jakub Udes heilostaa kyllä siinä maalisuoralla ja tulee näyttävästi pää edellä sieltä. Mirko, käyttikö katsomassa siellä, että on voi olla, että ilmat lähtee sieltä ehkä Jakub Udesilta. Toivotaan, että ei sen. Siellä valitettava loukkaantuminen sattuu maalialueella. Jakub Udes kaatuu tuossa viimeisessä hypyssä. Loukkaa hieman. Ensiapu henkilöstöä, jos on siinä lähettävillä, niin nyt tarvitaan tuonne maalialueelle teidän ammattitaitoanne varmistamaan, että urheilija on kunnossa. Vähän näissä onneksi loukkaantumisia sattuu, mutta nyt taisi olla ehkä ilmat vähän lähteä pihalle. Mutta kuten nähdään, niin toki tässä pitää aina turvallisuusasioista pitää myös visusti huolta, sillä tuossakin hypyistä, niin jos sitä tulee vähän huonosti selälleen, niin hyvin helposti kyllä ilmat pihalle lähtee, mutta toivotaan, että siinä ei mitään pahempaa kuitenkin. Muutenhan varustukset on hyvät, kypärät päässä, että mitään päävammoja sillä lailla ei pitäisi päästä syntymään, mutta toivotaan, että siinä kaikki pienen ilmapuhalluksen jälkeen kuitenkin kunnossa. Ja seuraava erä on sitten erä 10. Aikanaan Tšekin Martin Nalonski, Kanadan Laurent Boulay-Garreux, Suomesta Piettu Ponkkonen ja Ranskasta Antonin Siverches. Savolaispojalle aika mutkikkaita nimiä, mutta kyllä tässä ehkä uskon, että soinilaiset ymmärtävät, kenestä on aina kyse. Piettu Ponkkonen nähtiin jo junioreiden sarjassa myös ja luistelee nyt myös. Ja annetaan iso käsi sinne. Jäästä nousee Phoenix-linnun lailla tämä urheilija nuorukainen ja ainakin katu uskottavuus lisii aina. Hyvä, kaikki näyttäisi kuitenkin pikku tällin jälkeen olevan kunnossa. Siellä Jakub Udes lyö hieman ilmeisesti päätä jäähän tuohon kaatuessaan ja kuten muissakin lajeissa, niin tästä urheilija kun saadaan pois rata-alueelta, niin sen jälkeen tehdään sitten tuolla ambulanssin puolella tarkemmat tutkimukset ja tarkemmat toimenpiteet. Toivotaan, että kaikki on kuitenkin kunnossa, mutta jää on erittäin kova, kun siihen pään lyö. All the best for you, Jakub. Hope you are okay. Hyvinhän tuo tuntuu englantikin taipuvan savolaisessa suussa, joten eiköhän nuo ranskalaiset nimetkin lähde Aki sinulta ihan sujuvasti. Ja erä 10 alkaa olla kanssa valmiina kohta siellä ylhäällä ja nähdään taas vauhdikasta alamäkeä. Ja
Martti Nahlowski taitaa ottaa siitä kärkipaikan. Rintarinnan Loren Gulojärnoen kanssa tulevat. Loren Gulojärnoen tuommoisessa harmaassa paidassa ja Martti Nahlowski mustassa paidassa valkoisessa kypärässä. Sitten Antoni Chibershö siinä kolmantena, Pietu Ponkkonen neljäntenä. Näin tullaan tuohon korkealle nikamaa, tuollaista selkänikamaa muistuttavalle spine hyppyrille tai spine muodolle. Täällä olikin selostama hieman perässä kuvissa. Ollakin jo maalisuoralla ja Loren Gulojärnoen ottaa siitä erävoiton. Loren Gulojärnoen Ranskasta, Martin Nahlowski Tšekeistä. Pietu Ponkkonen Rautalammilta ottaa sinne hienosti kolmas paikan kovassa seurassa. Loren Gulojärnoen erittäin hieno kilpailu Rautalammilla. Rautalammilla viime viikonloppuna oli silloin semifinaalivaiheessa mukana, joten kovaan seuraan pääsi Pietu Ponkkonen kokeilemaan vauhtia, ja sehän näytti jo siltä, että kyllä sitä kansainvälisessä kyydissä pysyy Kerkonkosken poikakin jo hienosti. Ja erä 11 lähdössä, Michael Urban, tsekit, Petteri Kärki, Suomi ja Karo Kinnunen, Suomi. Michael Urban sinimustassa paidassaan ottaa kärkipaikan, Petteri Kärki koko mustassa ottaa kakkospaikan ja Ilari Laitinen punaisissa housuissa siinä kolmantena sitten. Sitten tuloissa Michael Urban repäisee tuommoisen muutama metri, korjaan, Karo Kinnunenhan siellä olikin Rautalammin pojista mukana tässä erässä. Michael Urban kärkipaikalla, Petteri Kärki kakkosena, Karo Kinnunen kolmantena. Näin ollaan jo maalisuoralla ja sieltä Michael Urban ykkönen, Petteri Kärki kakkonen, Karo Kinnunen kolmonen. Ja seuraavana erä numero 12, Sveitsistä Patrick Merz, Kanadasta Michael Romano ja Suomesta Tuukka Takkula. Tasaisena lähtee tämä erä liikenteeseen, siellä tullaan ja pitää vaan pysyä pystyssä, se on aina se sääntö numero 1 ja sitten vaan sijoja sieltä. Siellä Patrick Merz sinipunaisessa paidassaan pitää kärkipaikkaa, Michael Romano kakkosena, mutta kaatuu siinä hieman, joten Tuukka Takkula pääsee aivan siihen kantaan kiinni. Patrick Merz tulee siellä ylhäisessä yksinäisyydessään, mutta Tuukka Takkula kärkkyy tuossa Michael Romanon aivan kannassa kiinni toisesta jatkopaikasta. Patrick Merz tästä menee jatkoon ja Michael Romano saa kuin saakin pidettyä tuon kakkospaikkansa tuossa. Tuukka Takkula kolmonen, eli Patrick Merz ykkönen, Michael Romano kakkonen, Tuukka Takkula kolmas. Ja seuraava erä numero 13. Robin Warlin Kanada, Elias Vauhkonen Suomi ja Kevin Sivos Sveitsi. Neljä erää jäljellä näitä miesten ensimmäisiä pudotuskierroksia. Näin on sieltä hiitti liikenteessä. Robin Warling, MM-sarjan kärkimies, kärkimiehenä myös tässä hiitissä. Robin Warling johtaa siis MM-sarjaa ennen tätä kilpailua ja on tietysti siinä vaiheessa erittäin tiukasti kiinni maailmanmestaruudessa. Kevin Sibo toisena, Elias Vauhkonen kolmantena, kun tullaan maalisuoralle. Robin Warlingille selkeä voitto. Kevin Sibo Sveitsistä toisena ja Elias Vauhkonen Suomesta kolmantena. Eliaksellakin kova päivä tänään junioreissa myös. Myös junioreissa siellä kilpaili. Viime viikonloppuna junioreissa tuolla Rautalammilla Elias Vauhkonen oli mukana myös palkintokorokkeella. Tänään kisa päättyi tuohon nelosilman mutkaan junioreiden osalta, mutta erittäin hieno luistelupäivä Eliakselle kuitenkin. Ja siellä maalialueella valkoisessa paidassa on Robin Warling, joka,
johtaa MM-sarjaa. Seuraava hitti on lähtö valmiina. Erik Milinkovic ottaa kärkipaikan, Linus Ollikainen siinä aivan hänen kannassaan. Erik Milinkovic, tuomalainen mustapunainen paita, Linus Ollikainen sininen paita heidän perässään. Paul Aigarter tuollaista tuomaripaitaa muistuttavassa paidassa. Ja sitten Santeri Lehmonen neljäntenä. Näin, Santeri Lehmonen on siellä kuitannut Paul Aigarterin, joten Erik Milinkovic, Linus Ollikainen tästä jatkoon. Ja sitten nuori 15-vuotias Santeri Lehmonen hienosti kolmanneksi. Paul Aigarter neljänneksi. Tässä hienosti sukupolvet kohtasivat toisissa. Santeri Lehmonen taitaa olla 15-vuotiaana kisan nuorin osallistuja. Ja Paul Aigarter Etelä-Afrikasta taas 46-vuotiaana kisan vanhin osallistuja. Joten nyt voidaan todeta, että valtikka on varmaankin siirtynyt sitten nuoremmalle sukupolvelle. Eli voidaan puhua ehkä semmosesta Etelä-Afrikan Norjakin kasaista. Ja erä 15, Jonathan Merilino, Ranska, Arthur Ford, Ranska ja Gail Johnstone, USA. Nyt valitettavasti meillä hieman yhteys pätkii tuonne yläkertaan, joten ei täällä selostamossakaan nähdä, mikä tilanne siellä on radan varrella. Nyt saadaan takaisin luistelijat kuviin ranskalaisjohdossa. Mennään, eli Jonathan Merilino, Arthur Ford. Pitää siellä vauhtia Jonathan Merlino ykkösenä maalissa. Näin sitten Arthur Ford kakkosena, Gail Johnstone Yhdysvalloista. Tyytyminen kolmanteen sijaan. Tässä maali suoralla ilmiselvästi. Pojat aina välillä laittavat semmosia näyttäviä maalituloja. Koska kun on viimeiset hyppyrit, niin siinä saadaan vähän yleisölle vielä näyttävyyttä. Ja sitten onkin miesten top 64 kierroksen viimeinen erä alkamassa, eli sitten siirrytään tämän jälkeen seuraavalle kierrokselle, jolloin mukana enää 32 parasta luistelijaa. Britton Morris ykköspaikalla, Richard van Vie ykköspaikalla, Britton Morris kakkospaikalla, Richard van Vie. Ruotsalaisluistelija, erittäin kokenut ruotsalaisluistelija on MM-sarjassa. Myös ihan vielä lyöntietäisyydellä maailmanmestaruuden kannalta. Kolmantena Veeti Miskala ja Julius Korkeaaho jäänyt hieman sieltä. Näin Richard van Vie on jo maalisuoralla ja tulee erävoittoon. Näin hänen lisäkseen Yhdysvalloista Britton Morris jatkoon. Kolmantena Veeti Miskala. Neljäntenä Julius Korkeaaho. Julius vielä pienen piruetin pistää siihen maalisuoralle ja näin on saatu hiitti kokonaisuudessaan maaliin. No niin, ensimmäinen vaihe näistä alkueristä on saatu taputeltua, eli 16 erää käytiin siinä läpi ja 8 erää sitten 8 neljän luistelijan rykelmää on sitten seuraavana ohjelmassa. Näin se porukka alkaa harmentua ja seuloutua tuossa illan kähyä kohti. Kuten olette voineet huomata, laji on varsin vauhdikas, näyttävä ja vaatii kyllä luistelijoilta huimaa vartalohallintaa, tasapainoa ja varmaan jonkinnäköistä kaistapäisyyttäkin, että painaa itseään tuonne ahtaisiin koloihin ja rakoihin menemään sumeilematta. Tässä vaiheessa taas Soinin Sisun kiitokset Sisun talkoolaisille ja erilaisissa kökissä mukana olleille.
Sisu kiittää myös yhteistyökumppaneita Suomen Alamäkiluisteluliitto, Pihlajan linna, Oma SP, Alajärven osuuspankki, Soinin kunta, Skivuorenmaa, Matkapeura, KM Rahti, Urheilu Mehiläinen, Töysän säästöpankkisäätiö, Ähtäri 200, Visit Ähtäri, Hotelli Mesikämmin, Ääklubi, RRK-palvelut. Kiitoksia kaikille näille, jotka olette omalta osaltanne olleet mahdollistamassa tämän upean tapahtuman hukkaamista tänne ensimmäistä kertaa Soiniin. Yleisöä täällä tosiaan arvion mukaan noin 600 henkeä nauttimassa tämmöisestä hienosta helmikuun lopun talvi-illasta vauhdikkaan lajin parissa. Hyvä hetki vaikka käydä tuolla kahvitäydennyksellä makkarapioskilla taikka lämmintä kaakkalta ostamassa, mutta aivan hetki kuluttua sitten seuraavat vaiheet erissä ja taas porukkaa puolella harvennetaan. Tänään ei suomalaisille Planitsasta herunut suurta urheilumenestystä mitalien muodossa, mutta toivotaan, että tämä ilta korjaa suomalaisten menestymisen talviurheilukartalla. Täällähän on hyvä nyt käydä sitten paikallisten kokeilemassa vaikka huomenna vähän, että miltä se tuo rata maistuu. Että toki muistakaa kypärä päähän, varusteet kuntoon ja vauhti ensin hieman maltilla tunnustelle, mutta uskotaan vahvasti, että Soinista alkaa nousta myös näitä alamäkiluistelukisojen menestyjiä ja osallistujia sitten ensi talvena. Puitteet on upeat, rata on hieno, talkoporukka on tehnyt huikeaa jälkeä täällä ja tänne on saatu todella kovea rataa ja näitähän ei Suomessa siis muualta löydy kuin Rautalammilta ja täältä Soinista, jotka ovat nyt siis Suomen kaksi kärkipaikkakuntaa tässä alamäkiluistelun maailman kartalla. Tämähän on siis päätös osa kilpailu MM-sarjaa, jota on luisteltu sitten tuolla Euroopassa ja Amerikan mantereellakin. Ja kortilla tosiaan ei kuulemma pysty tuosta makkarapisteeltä suorittamaan ostoksia, mutta kortilla voitte käydä tuolla lippuluukulla tekemässä semmosia käteisnostoja ja siitä sitten vaan reippaasti sitä rahaa käyttämään, että nämä talkoolaiset, jotka tuolla ovat makkaroita lämmitelleet, eivät ole tehneet turhaa työtä, eli se korttikin onnistuu sitä kautta. Mutta mikäli käteistä taskun pohjalla, niin pyritään ne kaikki jättämään tähän paikallisille toimijoille, jotka keräävät rahaa hyvään tarkoitukseen, niin kuin urheilun tiimoilta aina tehdään. Joo, huomaa, kun savolaiset lähtee tänne seuduille, niin Ähtärin suustahan tuossa totta kai puhutaan, ja eikä mistään Ähtärin 200, mä vähän ihmettelinkin moista lyhennettä, mutta Ähtäritsuu toki, pahoitteluni. Savolaiset ollaan vähän tämmösiä. Ja joukossahan liikkuu varmaan myös panda täällä sitten, eli missähän lie menee tällä hetkellä, mutta ottakaa kuvia, laittakaa someita rallattamaan tästä tapahtumasta muutenkin. Jakakaa tätä hienoa ilosanomaa. Olikohan sitten lumi vai pyry tämä panda? Ja kisa ei kun kovenee, sillä neljän miehen voimiin sieltä tullaan sitten ränniä alas ja ensimmäiset alkaa olla aivan sitä vaille, että kohta sieltä tullaan. Ja nyt sitten on jokaisessa erässä neljä luistelijaa, joten tunkua riittää ja tärkeää on saada startista hyvät asemat, pysyä pystyssä ja hyppyrit huolella.
on 32 luistelijaa vielä mukana tässä kilpailussa. Ja aivan hetken kuluttua aloitetaan tämä top 32 kierros. Ensimmäisellä kierroksella siis Marko Dallaako Itävallasta, Jack Schramm Yhdysvalloista, Antti Talvanen Suomesta ja Sebastian Rastegaard Ranskasta. Marko Dallaako, Jack Schramm ottavat siitä erittäin tasaväkisen lähdön. Marko Dallaako taitaa ottaa kärkipaikan siinä ennen tuota Nikaman muotoista Spinea. Kyllä vain, Marko Dallaako kärkipaikalla, sitten Jack Schramm toisena. Sebastian Rastegaard kolmantena, Antti Tolvanen pitää tällä hetkellä perää. Katsotaan vielä pääseekö Antti haastamaan sieltä jatkopaikkoja. Ohittaa ainakin ranskalaisen siinä lopussa, mutta ei taida riittää. Kai sitä sen verran saa kotiyleisöä täällä kannustaa, että toivoo suomalaisten jatkoon menoa. Marko Dallaako, Jack Schramm jatkoon tästä, eli 16 parhaan joukkoon. Sebastian Rastegaard kolmanneksi ja Antti Tolvanen neljänneksi. Elikkä viime viikonlopun Rautalammin osakilpailun voittaja Marko Dallaako jatkaa edelleen vakuuttavaa etenemistään erää toisensa jälkeen. Katsotaan, pitääkö loppuun asti. Ja onneksi se polvi ei kuitenkaan tainnut pahemmin vaivata, vaikka se tuossa edellisen erän hänen luistelun jälkeensä sitä vähän irvistellen tuossa nojailikin polveensa tällä maalialueella. Luka Engler kärkipaikka lähdön ensimmäiseen kurviin tultaessa, Joni Saarinen kakkosena. Skyler Diamond Perchok aivan siinä Joni Saarisen kannassa kiinni. Tuohon tullaan jälleen tulee vaativalle spine muodolle. Luka Engler kärjessä, Joni Saarinen kakkosena, Skyler Diamond Perchok edelleen kolmantena. Järjestys pysynyt ennallaan. Joni Saarinen hyvissä asetelmissa menossa jatkoon 16 parhaan joukkoon. Toivotaan, että vauhti pysyy loppuun asti ja näin kaartaa. Ja loppusuoralle sieltä tulee Luka Engler ja Joni Saarinen myös 16 parhaan joukkoon. Skyler Diamond Perchok kolmantena maalissa ja neljäntenä Christian Richard. Ja vaikka tässä tullaan alamäkeään, niin kyllä reidessä happoa pukkaa varmasti siellä pitää pystyä puristamaan. Ja nuo hypyt on vaativia alastulot, siinä tehdään kovaa työtä reisillä. Joten kyllä siellä jyvät erottuvat akanoista ennen kuin esimerkiksi tänään ollaan tuossa finaalivaiheessa. Leevin Akari pinkissä paidassaan ottaa kärkipaikan. Max Nymark kakkosena. Max Nymark myöskin Suomesta. Sitten siellä Jakob Pekander kolmantena, Matias Sjöman neljäntenä. Liekka Matias Sjömanilla ja sitten paineet hieman purkautuneet tuossa ensimmäisessä hiitissä, kun isoveli Samuelilta vei perheen sisäisen mestaruuden. Leevin Akari ylivoimaisessa johdossa tuohon neulansilmän mutkaan. Max Nymark toisena, Niklas Pekander kolmantena ja Matias Sjöman neljäntenä. Ja näin siitä otetaan kaksi jatkopaikkaa Suomeen, eli kaksi suomalaista lisää 16 parhaan joukossa. Max Nymark, Leevin Akari 16 parhaan joukkoon. Jakob Pekander kolmas ja Matias Sjöman neljäs. Leevi Nakander keiteleen lahja Suomen ala. Nakander Suomen lahja alamäki luistelulle. Ja tuot löytyy YouTubestakin heillä, minkälainen se kotipihan harjoittelun rata on. Kyllä, ja tässä kisojen välisillä viikolla useat kansainväliset luistelijat ovat siellä Leevin vanhempien takapihalla käyneet luistelemassa, testaamassa tätä rataa. Risa Lejardeur, Shane Renault, Jonas Kautto, Niklas Holmlund radalla ja Arthur Risa Lejardeur ottaa kärkipaikan. Shane Renault toisena, Jonas Kautto kolmantena, Niklas Holmlund neljäntenä. Kun tullaan tuohon vaativaan spine-muotoon, Risa Lejardeur repäisee siinä muutaman metrin matkan. Jonas Kautto aivan Shane Renault perässä siinä toisessa jatkopaikassa kiinni. Aivan iskuetäisyydellä, kun tullaan tähän loppusuoralle. Sieltä tulevat urheilijat myös selostavan näkymiin, Arthur Risa Lejardeur erävoittoon. Jonas Kautto vielä yrittää siinä haastaa Shane Renault, mutta ei riitä tällä kertaa. Joten siitä jatkoon myös ranskalaisen Risa Lejardeur lisäksi kanadalainen Shane Renault.
Joonas Kautto, hieno luistelu, jää kolmanneksi tässä erässä ja Niklas Holmlund sijalle 4. Erät tulevat tiivistä tahtia, sillä siellä on seuraavat eräänkin kaverit jo puomissa kiinni, valmiina ponnistamaan ränniin. Mirko Lahti ottaa erittäin hyvän lähdön ja ottaa oman paikkansa siitä hiitin kärjestä. Valkoiset hihat ja musta tuo torso-osa Mirkon paidassa ja repäisee siinä heti muutaman metrin matkan muuhun joukkoon. Mirko Lahti siis kärjessä. Laureen Gulojagarnö toisena, Martin Nahlowski kolmantena, Joona Taskinen hieman siellä muuta joukkoa perässä. Kun tullaan tähän tämmöiset muutaman metrin välit venyneet. Olisiko siellä Martin Nahlowski varmaan kaatunut, koska Joona Taskinen noussut erässä kolmanneksi. Ja oi, tulee sieltä vielä Joona Taskinen näyttävällä kupperiskeikalla maaliin. Toivottavasti ei Joona loukkaa itseään. Kättää hieman pitelee, mutta nousee sieltä ilmeisesti kaikki hyvin. Tästä erästä siis jatkoon Mirko Lahti, Loren Gulojagarnö. Joo, ensiapuporukoite on hyvä olla ehkä tässä maalisuoralla, koska kaverit näkyy pistävän vähän vielä semmoista näyttävyyttä tuohon yleisölle tässä maalisuoralla. Ja siinä heitetään sitten temppuja isolla sykkeellä. Pikku kolhua käteen tulee, mutta toivotaan, että siitäkin selvitään pienillä mustelmilla. Ja siinä erittäin Joona Taskinen harmillisesti pyllähtää tuossa maalisuoralla ja sen johdosta Martin Nahlowski kiilaa edelle, joten Martin Nahlowski kolmas, Joona Taskinen 4. Seuraavassa hiitissä Michael Urban, Patrick Merch, Michael Romano, Petteri Kärki. Näin on hiitti matkalla. Siellä Patrick Merch pitää kärkipaikkaa, Michael Urban aivan siinä niin sanotusti tappituntumalla aivan Patrick Merchin perässä. Ja siellä lumi pölisee ja aivan kuten näinkin Michael Urban taisi vetää sinne toisen kurvin päätyseinään, joten Michael Urban tippunut 4. Patrick Merch tulee johdossa, sitten toisena Michael Romano, Petteri Kärki kolmantena ja Michael Urban yksi tämän kisan jopa voittaja suosikeista, aikalaskujen 4. Tippuu jo tässä vaiheessa kisaa, mikä lienee tämän kisan suurin yllätys tässä vaiheessa. Patrick Merchiltä erittäin vakuuttavaa luistelua. Tästä erästä siis... Tästä erästä siis jatkoon Patrick Merch Sveitsistä, Michael Romano Kanadasta, Petteri Kärki kolmantena ja Michael Urban Tšekeistä, varmasti hänelle itselleenkin valtava pettymys, jää tässä erässä 4. ja ei mahdu tänään 16 parhaan joukkoon. Seuraavassa erässä Robin Worling, Erik Milinkovic, Linus Ollikainen ja Kevin Chibot. Robin Worling valkoisessa paidassaan ottaa kärkipaikan ja kuten sanottua, Robin Worling on vahvin suosikki maailman mestariksi tänään. Brittiläis-kanadalainen luistelija, joka aiemmin luisteli Iso-Britannian lipun alla, mutta täksi kaudeksi vaihtoi Kanadan lipun alle, koska molemmat passit mieheltä löytyy. Rob Worlingin johdolla tullaan jo siihen maalisuoralle näin. Robin Worling, Linus Ollikainen jatkoon tästä erästä. Erik Milinkovic kolmas ja Kevin Chibot 4. Kyllä tässä kun taso tiivistyy koko ajan erien edetessä, niin on huikeeta nähdä sitten näitä viimeisiä erien viskuja, koska aika helpon näköisesti sieltä on nyt Worling, Nagari, Delago tulleet. Eli kyllä todella mukava nähdä sitten tämä viimeinen huipentu, mutta toivotaan, että yleisökin malttaa seurata loppuun asti. Ja tämä on tosiaan 32 luistelijan kierrokselta viimeinen erä. Sen jälkeen mennään 16 parhaan joukkoon. Eli siellä Jonathan Merlino, Richard van Vie, Brittan Morris ja Arthur Ford. Brittan Morris, Richard van Vie aivan rintarinnan tulevat myös tällä kierroksella siihen ensimmäiseen mutkaan. Erittäin tasaiselta näyttää.
Ja kun tullaan tuon painin yli, Richard van Vien on jälleen ottanut sieltä kärkipaikan. Tässä mennään hyvin samoilla askelmerkeillä kuin edellisellä kierroksella. Mutta siinä Arthur Ford, Jonathan Merlino vielä ovat. Jompikumpi Ranskan pojista on siinä vielä mukana. Jatkokamppailussa Richard van Vien johdolla tullaan. Näin Ruotsi menee ja perävoitto tässä. Ja Britta Morris Yhdysvalloista ottaa toisen jatkopaikan. Jonathan Merlino kolmas, Arthur Ford neljäs, joten ranskalaiset jätetään tylysti tälle kierrokselle. Ja kohta ollaan valmiita aloittamaan top 16 kierros. Elikkä neljän luistelijan erää jäljellä ja sieltä taas porukkaa karsitaan sitten kahdeksaan ja lopulta sitten viimeiset lienee ja isoon finaaliin, mutta näin se tässä tiivistyy vaan illan edetessä tämä kärkikuvio. Puolet porukasta on taas harvennettu ja enää siis 16 parasta nopeinta soturia jäljellä valmiina kamppailemaan sitten aina tuonne finaaliin asti. Elikkä siellä voi myös kotikatsomoissa sitten seurailla tätä vauhdikasta lajia ja siellähän toki sitten kamerat seurailevat tuota vähän koko ränniä ja ketkä siellä aina pystyssä pysyy ja kellä lähtee sitten hokkarit alta. Se on tärkeää tänne päästä ehjin jaloin niin sanotusti maaliin asti, jos meinaa siihen kahden parhaan joukkoon. Ja edelleen samalla kuviolla neljä erää, joista jokaisesta siis kaksi parasta jatkoon, jolloin jäljellä on sitten 8 jääräännin nopeinta soturia täällä Soinin Vuorenmaan upeassa jääkourussa. Tämä on siis toinen näistä Suomen alamäkiluisteluradoista. Toinen on sitten täällä alamäkiluistelun Suomen mekassa eli Rautalammilla. Paikallehan tuli Rautalammin edellisen viikonlopun kilpailujen talkoon porukkaa ja muuta kannatusjoukkoa, pussi lastillinen myös. Eli siellä eletään ja hengitetään vahvasti tätä alamäkiluistelumaailmaa. Ja siellä alkaa jo, voidaan puhua jo pitkistä perinteistä. Siellä on Rautalammin aktiivit järjestelleet tätä vastaavaa tapahtumaa jo useamman vuoden ajan ansiokkaasti ja nyt luoneet myös osaamistaan ja tietämystään tänne Soiniin, jotta tännekin saadaan levitettyä tätä vauhdikkaan lajin ilon sanomaa. Ja tulospalvelu tekee armotonta tarkkaa työtään ja se tarkastaa tulokset ja laittaa luistelijat järjestykseen, että saadaan sitten nuo neljä seuraavaa erää oikeilla miehityksillä hetken päästä matkaan. Ja peli ei kovenee tosiaan, sillä nyt on porukka harvenee, pidot paranee, taso kovenee, taistelu vihenee, näin se vaan menee hetken päästä. Päästään sitten katsomaan nämä neljä huikeita trilleriä ja siitä sitten taas porukka karsiutuu 8. Ja sitten saadaan myös naiset siinä vaiheessa mukaan, eli löydetään näitä hurjapää naisia myös tänne jääränniin. Ja pikkuhiljaa siellä ylhäällä alkaa sitten luistelijat etsiä asemiaan. Erässä yksi Marco Dallago, Luca Engler, Joni Saarinen, Jack Scram. Erä kaksi, Leevi Nakari, Arturi Sales, Sadeur, Max Newmark, Saint Renault. Ja erä kolme, Mirko Lahti, Patrick Merckx, Laren Kule, Carneux, Michel Romano. Ja erä neljä, Robin Wurling, Richard van Vie, Linus Ollikainen ja Brittan Morris. Elikkä suomalaisia on mukana joka erässä vähintään yksi ja kakkoserässä kaksikin. Elikkä vielä tässä saadaan jännittää myös sinivalkeiden värien puolesta.
Planitsassa sitä tänään ei tarvinnut tehdä, mutta Soinissa onneksi saamme jännittää, kuinka tässä käy. Ja koko alamäkiluisteluperheen puolesta isot lämpimät kiitokset myös tänne Soinin suuntaan, missä on otettu koppia tästä alamäkiluisteluradasta ja kisatapahtumasta. Ja heti ensimmäinen tapahtuma, niin mennään maailmanmestaruustasolla, niin mikäpä sen parempaa. Ja hienoa, toivotaan, että tästä on myös Soinin kunnalle hyvää mainosta. Niin kuin tuossa kerroin, niin itselle ainakin ensimmäinen kerta täällä ja syy oli tämä alamäkiluistelukilpailuta. Tällä varmasti saadaan vetovoimaa tähän talviseen talviurheilukarttaan. En tiedä, onko tuo Virran Pete jo jakanut ensi vuoden kisapaikkakunnat, eli onko ensi vuonna Soinissa kisa myös, että toivotaan, että täällä kisaillaan. Pojilla alkaa olla pitkä kausi loppu suoralla, ennen kuin sitten katseet siirtyy seuraavaan, mutta voisi olettaa, että nämä huikeat puitteet tulevat saamaan jatkoa. Tosiaan ensimmäisessä erässä heti nähdään radalla taas Itävallan Marco Dallago, viime viikonlopun Rautalammin osakilpailun voittaja. Hän ei nyt ole taistelemassa maailmanmestaruustittelistä, sillä tosiaan, niin kuin Pete tuossa kertoo, niin loukkaantumisen jäljiltä palannut vasta ruotuun, mutta kuitenkin edellisen kisan voittaja ja vahva ennakkosuosikki myös tänään. Ja oikeastaan siellä joka erässä voi sanoa, on vähintään yksi todella kova, että Marco Dallago, Leevi Nakari, Mirko Lahti, Robin Worling, täällä on se neljä joukko, josta niin kuin vedonlyöjät varmaan pistäneet eniten ropoja likoon, mutta urheilun suolahan on yllätyksellisyys ja niitä aina tulee lajissa kuin lajissa. Ja palkintojaothan alkavat sitten näiden viimeisten finaalien jälkeen, eli toivotaan, että yleisöä vielä silloin on mukavasti hurraamassa ja katsomassa, kenestä leivotaan tämän kauden alamäkiluistelun maailmanmestari niin junioreihin, naisiin kuin miehiin. Ja siellä alkavat luistelijat olla valmiina lähtöpuomilla. Alkaa neljä viimeistä huikeaa erää. Ei nyt sentään neljä viimeistä, vaan tässähän on vielä 16 parasta mukana. Mutta tällä kierroksella on neljä hiittiä. Tässä niistä ensimmäinen. Luca Engler ottaa kärkipaikan. Marco Dallago toisena, Zach Ram. Kolmantena Joni Saarinen ohittaa Jack Ramin siinä. Erittäin tiukka hiitti. Huomaa tässä, että kun alkaa nimet vähenemään, niin alkaa myös meno kovenemaan. Marco Dallago kakkosena, Luca Engler ykkösenä, Joni Saarinen aivan siinä Marco Dallagon kannassa. Jack Ram kaatuu siellä aiemmin, joten tippuu tästä kelkasta. Joni Saarinen loppusuoralle tullessa aivan siinä Marco Dallagon kannassa. Nyt on enää vaan hyvä linja otettava siihen loppuun, mutta ei valitettavasti riitä Joni Saariselta. Hienot luistelut täällä Soinissa.
Mark Dallaako ykkönen, Luka Engler kakkonen, Joni Saarinen kolmas ja Jax Ram on vielä siellä matkalla, mutta tulee tuolta tuomareilta viestiä, että näyttäisi mies olevan tärskyn jälkeen kuitenkin ihan kunnossa, odotellaan vielä. Ja näin otetaan sieltä aplodia saattamana Jax Ram Yhdysvalloista maaliin. Myös tällaiset pienet tärskit kuuluvat tähän lajiin. Ja seuraava erä. Ja seuraavassa erävaiheessa sitten radalla Leevi Nakari, Arthur Rizalé-Sadeur, Max Nymark ja Sein Renault. Nämä sitten seuraava nelikko sotureita alas tuota huimaa jääränniä. Varmistellaan vielä edellisen erän oikeellisuus. Leevi Nakari, Arthur Rizalé-Sadeur, Max Nymark, Shane Renault. Ja meidän videokuvassamme näyttää luistelijat vielä tuolla olevan tuolla portilla, mutta todellisuudessa ne taitavat olla jo siellä radalla. Toivotaan, että Leevi Nakari johdolla tullaan sieltä, mutta ei tullakaan vaan Arthur Rizalé-Sadeur ykkösenä, Leevi Nakari kakkosena, Shane Renault kolmantena, Max Nymark neljäntenä. Ja Leevi Nakari taitaa pölähtää sinne kenttään valitettavasti. Arthur Rizalé-Sadeur tulee ykkösenä, Shane Renault kakkosena, Max Nymark kolmantena. Ja valitettavasti Leevi Nakarin kisa päättyy tähän vaiheeseen. Siellä vaan pölähdys kävi. En nähnyt tilannetta sen tarkemmin muuta kuin pinkipaita ja pölinä kävi. Eli urheilun suurta draamaa jälleen kerran, yksi vahvimpia ennakkosuosikkeja ja ainakin tuonne top nelosiin. Leevi Nakari keiteleen lahja Suomen alamäki luistelulle. Yritys oli kovaa, mutta sinne se päätyy sitten reunavalleihin ilmeisesti. Toivotaan, että Leevi kuitenkin kunnossa ei ole vielä tuonne maalialueelle tulletta. Toivotaan, että ei mitään pahempaa, vaikka vauhti ei kun kiihtyy tässä illan edessä. Ainakin näköhavaintojen mukaan Leevi Nakarilla kuitenkin siellä suurin piirtein kaikki ok. Harmitus varmasti valtava. Antakaa suuret aplodit Leevi Nakari, hieno taistelu tänään. Hyvä, ei tullut vammoja kuin korkeintaan ehkä henkisellä puolelle, mutta niistäkin vahvat urheilijat selviävät takaisin entistä kovempana. Ja seuraavassa erässä Mirko Lahti, Sveitsin Patrick Mers, Kanada Laurent Coulet-Carneau ja Michel Romano myös Kanadasta.
Mirko Lahti, Patrick Merch ottavat sieltä johdon tässä hiitissä. Loren Kulokarno jo kolmantena, Michael Romano on neljäntenä. Ja siellä Mirko kannustukset raikuvat tänne selostamoon asti. Mirko Lahti kärkipaikalla ja Patrick Merch toisena, Michael Romano kolmantena. Loren Kulokarno neljäntenä ja näin Mirko Lahti erävoittoon. 8 parhaan joukkoon. Ja erä 4 vielä tätä kvartsifinaalivaihetta. Kanadasta Robin Worling, Ruotsista Richard van Mie, Suomesta Linus Ollikainen ja juossa Britan Morris. Ja tästä sitten kairataan ne kaksi viimeistä kaveria tuonne 8 parhaan joukkoon. Robin Worling ottaa sillä kärkipaikan. Richard van Vie tulee toisena siihen toiseen mutkaan, mutta sitten taitaa jotakin siellä käydä. Linus Ollikainen toisena, Richard van Vie kolmantena, Britta Morris käy vähän tutustumassa Soinin luontoon siellä tarkemmin ja jää tässä hiitissä tässä vaiheessa peränpitäjäksi. Robin Worling selkeään erävoittoon, Linus Ollikainen hienosti 8 parhaan joukkoon, Richard van Vie. Ja kolmanneksi tässä erässä on selvästi erittäin harmistunut, kuin myös Britan Morris. Siellä vähän sanaillaan. Robin Worling jatkaa aika vakuuttavaa menoa. Nyt on tullut 8 parhaan joukkoon joka erätään, että kyllä siellä vahvat Mirko Lahti, Marko Dallaco, Robin Worling, kaikki hoidelleet itsensä jatkoon. Mutta kaksi tiukkaa erää sitten, missä nämä jatkoon menijät kisaavat paikasta finaaliin. Että niin kuin kuvaisi enemmän sitä maalia, noin poiksetta kaikki erää. Nyt ei enää ollenkaan niin maata. Ja naisten sarjassa ei sitten suomalaisväriä nähdä, mutta muuten nähdään vauhikkaita leidejä erässä. Eli naisten osalta mennään sellaisella systeemillä, kun on 5 luistelijaa on mukana, että aikalaskujen nopein menee suoraan finaaliin ja sitten 4 seuraavaa kamppailee 3 muusta finaalipaikasta. Eli siellä Veronika Windisch Itävallasta, Amandine Conroyer Ranskasta, Virgin Schneider Saksasta ja Michelle Mulder Kanadasta. Ja näistä siis 3 nopeinta menee sitten tuonne finaaliin, eli vain se 4 sitten jää ilman finaalipaikkaa. Ja kohta naisetkin ovat siellä valmiina lähtöpuumin takana, joten nähdään sitten todella vauhdikkaita huimapäisiä naisia, jotka tulevat tuota jääränniä alas.
Ja tämän naisten lähdön jälkeen sitten nämä kaksi miesten välierävaihetta, kaksi neljän luistelijan ryhmää, josta siis menee kummastakin sitten kaksi parasta sinne isoon finaaliin ja taisteluun tämän osakilpailun voitosta. Lähdöt upenevat hetki hetkeltä, eli naisten sarjassa on lähtöjä jäljellä kaksi kappaletta ja miesten sarjassa lähtöjä on kaiken kaikkiaan jäljellä neljä, eli kuusi starttia sieltä nopeasti laskien tulee vielä alas ennen kuin tämä soi, niin MM-osakilpailu on paketoitu ja paremmuudet saatu selville. Kamppailu ei kun tiivistyy tähän illan loppua kohden ja sen jälkeen sitten palkintojen jaot ja siihen kuuluvat seremoniat. Ja tässä vaiheessa taas soinin sisun kiitokset sisun talkoolaisille erilaisissa kökissä mukana olleille. Ja sisu kiittää myös yhteistyökumppaneita Suomen Alamäkiluisteluliitto, Pihla ja Linna, Oma SP, Alajärven osuuspankki, Soinin kunta, Skiivuorenmaa, Matkapeura, KM Rahti, Urheilu Mehiläinen, Töysän säästöpankki säätiö, Ähtäri Suu, Visit Ähtäri, Hotelli Mäsikämmen, Ääklubi ja RRK-palvelut. No niin, ja naisten semifinaali siis alkamassa. Tässä erässä sellainen poikkeus noin aiempiin verrattuna, eli tästä erästä kolme parasta menee naisten finaaliin. Eli siellä Veronica Windis Itävallasta, Amandine Condroyer Ranskasta, Virgin Schneider Saksasta. Virgin Schneider taitaakin olla Belgiasta ja Michelle Murray Kanadasta. Ja Veronica Windis ottaa parhaan lähdön Amandine Condroyer aivan hänen kannassaan kiinni. Sitten Michelle Mulder kolmantena. Virgin Schneider neljäntenä ja Michelle Mulder kaatuu siinä noitten tupla vuorien eli Dutch Mountainsien jälkeen, joten Virgin Schneider ottaa kiinnityksen finaalipaikkaan. Veronica Windis, Amandine Condroyer menevät siellä reilun etumatkan päässä kohti finaalia, mutta tässä erässä taistellaan myös kolmannesta paikasta. Virgin Schneider on myös menossa kohti finaalia. Näin sieltä Veronica Windis ottaa erävoiton Amandine Condroyer myös finaaliin, kuten myös Virgin Schneider. Toivotaan taas, että ei pahempaa paukausta laitoihin. Siellä yksi luistelija vielä matkan varrella, mutta toivotaan, että siellä kuitenkin kaikki kunnossa. Radan keskivaiheella ilmeisesti kaipaillaan hieman ensiapujoukkoja. Katsomassa, että kaikki kunnossa. Ja kun rata on saatu puhtaaksi ja kuntoon, niin sitten on tosiaan jäljellä nyt kaksi miesten välierää. Varmasti kiikkeitä kovia
kaksi neljän luistelijan lähtöä. Aina tietysti ikäviä nämä tämmöiset pikkukolhut, mutta onneksi luistelijoilla on kuitenkin hyvät varusteet, että siellä nyt ei yleensä mitään pahempua pitäisi sattua, mutta toki vauhtia kun on, niin osuma tuonne laitaankin, niin voi pikkusen välillä kirpaista, mutta toivotaan, että pahemmilta vältytään ja pienellä irvistelyn jälkeen taas ei muuta kuin eteenpäin. Miesten semifinaali erässä yksi Marco Dallaco ja Richard Sadeur, Luca Engler, Saint Renaud ja erässä kaksi sitten Mirko Lahti, Robin Wurling, Patrick Mers ja Linus Ollikainen. Ja turvallisuus tietysti ja terveys otetaan ennen kaikkea huomioon tässäkin tilanteessa. Siellä tarvitaan nyt lääkinnällistä apua tuolla radan keskivaiheella, joten tähän tulee meille varmasti noin 10 minuutin taukoa ainakin, että nyt on hyvä hetki käydä vaikka tuossa kioskin puolella. Jatketaan kisaa heti kuin mahdollista. Ja tosiaan hetken päästä ensimmäinen jännittävä semifinaali erä. Arthur Risaleur-Sadeur, Marco Dallaco, Luca Engler ja Saint Renaud. Siinä erässä ei siis ole Suomen lipuille vielä heiluteltavaa, mutta sitten seuraavassa kakkoserässä kaksi kappaleen Lahti Mirko, Robin Wurling, Patrick Mers ja Linus Ollikainen, joten toivotaan, että kotiyleisö saa sieltä kannustuksen kohdilleen ja nähdään sitten finaalissakin myös suomalaisväriä. Korjataan täällä Soinissa hieman tätä suomalaista talviurheilupäivää menestyksen merkeissä toivon mukaan, mutta toki kilpailu on reilua ja kovaa ja parhaat sinne näistä kahdesta erästä sinne neljän sakkiin ja finaalivaiheeseen sitten itsensä kairaa. Hienosti on sujunut tämä alamäkiluistelu MM-osa kilpailu täällä Soinin upeissa puitteissa.
mukavassa talvisessa tammikuisessa pienessä pakkassäässä ja runsaan yleisöjoukon läsnä ollessa. Ja tosiaan sen verran on kisaa vielä jäljellä, että tässä miesten semifinaalit, eli 8 parasta miestä mukana, sen jälkeen lasketaan naisten finaaliin, jossa ratkaistaan siis kisan mitallistit. Sen jälkeen lasketaan miesten pikkufinaali, eli sijat 5-8, ja sen jälkeen huipennetaan ilta miesten finaaliin. Ja välittömästi, tai ei aivan välittömästi, siinä totta kai tulee meillä pieni tulostekninen tauko. Ja palkintopallin valmistelu, niin kisan jälkeen kuitenkin sekä palkinnon että maailmanmestaruuden tämän kisan palkinnot että maailmanmestaruuspalkinnot jaetaan tässä maalialueella. Toivotaan, että siinä vielä yleisöä runsaasti sitten osoittamassa maailman parhaille suosiotaan siinä vaiheessa. Eli tosiaan tässä maalialueella sitten palkintojen jatko viimeisen finaalin jälkeen. Ja nyt ruvetaan olemaan valmiita jatkamaan rataa, joten siellä radan puhdistajat pois radalta myös. Ja nyt sitten nähdään aivan hetken kuluttua kaksi todella tiukkaa erää, jossa taistellaan siis paikasta finaaliin. Ja tähän hieman jos tuntomerkkejä hieman tuntomerkkejä Marko Dallaako tuollaiset sinikeltaiset hihat. Luka Engler, punasininen paita, Arthur Richelieu, valkoinen paita ja Shane Renault, keltaiset shortsit, niistä tunnistaa. Marko Dallaako ottaa tähän mielenkiintoisesti tuon aivan sisäkurvin puoleisen portin. Normaalisti ensimmäisenä valitsijat ovat lähteneet tuosta keskiportista, mutta Marko Dallaako lähtee tuosta sisäportista. Erittäin tasainen lähtö, mutta Dallaako sieltä ykkösenä tulee kuitenkin tuohon Spine-muodolle hienosti. Shane Renault kakkosena, mutta kaatuu harmillisesti, pääsee takaisin pystyyn, säilyttää kakkospaikkansa. Arthur Richelieu kolmantena, Luka Engler neljäntenä. Shane Renault, Marko Dallaako johtaa Shane Renault toisena, Arthur Richelieu kolmantena. Marko Dallaako tästä finaaliin ja Shane Renault Kanadasta myös finaaliin. Arthur Richelieu Ranskasta jää tiukasti pikkufinaaliin. Luka Engler jää hieman tuolla radan yläosassa muista jälkeen ja joutuu sitten vetäytymään tästä tiukimmasta kilpailusta. Kyllä täällä kokemuskin aina näkyy nousevan arvoonsa. Huomaa kyllä tuosta Marko Dallaakonkin varmuudesta, että kyllä sieltä vaikka lähtö näytti, että jäi hieman sinne jälkijoukkoihin, niin sieltä itsensä kuitenkin nopeasti kairaa itsensä tuonne eturiviin ja tuo sitten varmasti ja vakuuttavasti hyvällä balanssilla itsensä ensimmäisenä tänne maalivaatteen alle. Seuraava erä siis, toinen näistä semifinaalieristä, mistä haetaan kaksi kaveria myös tuonne finaaliin. Mirko Lahti, Robin Wurling, Patrick Mers ja Linus Ollikainen, eli siellä on suomalaispojilla kanadalais- ja sveitsiläisvastustajat. Ja jännäillään sitten, miten siniristilippu liehuu tämän erään jälkeen, vai liehuuko? Mm-hmm.
hirveän pitkään palautumisaikaahan tässä ei enää näiden semifinaalien jälkeen luistelijoille jää, kun heidät sitten köijätään tuonne ylös ja taas laitetaan sitten mäkeä tulemaan alas. Ja pikkufinaaliin toki näistäkin myös nämä kaksi kolmanneksi ja neljänneksi erässään jääneet, että heilläkin vielä yksi lasku sijoista 5-8. Mutta seuraavassa erässä sitten hetken kuluttua saadaan sitten vielä kaksi finaalistia tuohon äsken tulleiden kahden parhaan seuraksi taisteluun sitten tämän MM-osakilpailun kirkkaimmasta pokaalista. Ja myös naisten finaali sitten siinä ennen tuota miesten finaalivaihetta, niin katsotaan sitten kuka on näistä neljästä nopeasta neitokaisesta se kaikkein vikkelin. Ja tänä vuonna ei tosiaan tuolla naisten sarjassa suomalaisväriä naisissa valitettavasti nähdä, mutta kuten tuossa kerroinkin, niin joskus täällä on ollut mukana muun muassa ainakin Susanna Tapani, joka tunnetaan paremmin tuolta jääkiekko- ja ringette rintamalta, mutta myös tuo alamäki luistelu häneltä sujui Rautalammin osakilpailussa aikoinaan. Ja nyt muun muassa Linus Ollikainen, joka oli siis aikalaskuissa siellä 19, on kairannut itsensä tänne top 8-sikkoon. Ja tässä on erittäin mielenkiintoinen semifinaali, sillä Mirko Lahti ja Robin Worling kamppailevat maailmanmestaruudesta. Ja jos jompikumpi jää tästä finaalin ulkopuolelle, se on erittäin iso jopa ratkaiseva kolaus maailmanmestaruushaaveille. Nyt ovat lähtöportilla miehet valmiina. Mirko Lahti, Robin Worling aivan rintarinnan siihen ensimmäiseen mutkaan. Mirko Lahti ottaa kärkipaikan, Robin Worling kakkosena. Siellä Patrick Merch kolmantena kaatuu. Linus Ollikainen ottaa kolmospaikan. Mirko Lahti tulee muutaman metrin johdossa Robin Worlingiin nähden. Patrick Merch kolmantena, Linus Ollikainen neljäntenä. Mirko Lahti vetää nyt tuollaisen muutaman metrin johdon Robin Worlingiin. Ja näin Mirko Lahti Robin Worling finaaliin, eli maailmanmestaruus ratkeaa Soinissa viimeisessä hiitissä täällä, eli jännitys säilyy aivan loppuun asti. Sieltä Linus Ollikainen kolmantena maaliin. Katsotaan vielä Patrick Merch. Patrick Merch keräilee kamppeitaan siellä neulan silmämutkassa ja toivottavasti on kaikki ok. Erittäin näyttävät hypyt siihen. Annetaan vielä aplodit. Patrick Merch! Näin päästään jännittämään myös tuohon finaaliin sitten suomalaismenestystä Mirko Lahden muodossa. Sitten siirrytään finaalivaiheeseen. Jäljellä siis vielä kolme hiittiä tässä Soinin alamäkiluistelun MM-osakilpailussa Soinin Vuorenmaassa. Seuraavana on siis naisten finaali. Neljä parasta naista jäljellä. Justin John Latviasta, Veronika Vindis Itävallasta, Amandine Condroyer Ranskasta ja Virgin Schneider. Ja naisten finaalin jälkeen vuorossa on miesten pikkufinaali, eli sijat 5-8, ja sen jälkeen suuri finaali, jossa sitten ratkaistaan maailmanmestaruus.
No niin, hyvä yleisö, sitten ei muuta kuin kättä yhteen. Naisten alamäkiluistelukausi huipentuu tähän hiittiin. Siellä Justin John, Veronica Windis, Virgin Snyder, Amandine Condroyer. Veronica Windis ottaa kärkipaikan. Justin John. Kakkosena Justin John kaatuu, Amandine Condroyer ohittaa Johnen siinä. Veronica Windis ylhäisessä yksinäisyydessään noin 10 metrin etumatkalla. Justin John kuitenkin kamppailee takaisin siihen kakkospaikalle. Amandine Condroyer kolmantena, Virgin Snyder neljäntenä. Ja näin Veronica Windis, Soinin ATSX 500 kilpailun naisten sarjan voittajana Itävallasta, Veronica Windis. Hopea korokkeelle tänään Latvian Justin John, ja siinä vielä nähdään draamaa. Loppusuoralla Virgin Snyder Belgiasta tulee loppusuoralle kolmantena, mutta valitettavasti hänen on tyytyminen neljänteen sijaan, sillä Amandine Condroyer vielä mitalistit naisten sarjassa tänään Soinin Vuorenmaassa kauden päättävässä ATSX 500 kilpailussa. Voitto on tänään Itävallasta, from Austria, Veronica Windis. Toiselle sijalle Latviasta Justin John. Ja kolmas sija Ranskasta Amandine Condroyer. Finaalin neljäs ja tämän kilpailun neljäs Belgiasta Virgin Snyder. Ja sitten ollaan siellä varmaan aivan tuota pikaa valmiita aloittamaan miesten pikkufinaalia. Eli miesten pikkufinaalissa ratkotaan siis sijat 5-8. Kaksi lähtöä siis jäljellä tämän vuoden kauden päättävää viimeistä osakilpailua pikkufinaalissa. Arthur Risale Sade, Linus Ollikainen, Luka Engler ja Patrick Merz. Ja tässä siis kamppuillaan sijoista 5-8. Illan toiseksi viimeinen alastulo ennen sitten tätä illan huipentavaa miesten finaalilaskua, jossa nähdään päivän aikana vakuuttavaa jälkiä tehneet Marco Dallaco, Mirko Lahti, Robin Wurling ja Shane Renault. Nyt voitte vielä kaverin kanssa lyödä siellä robonne likoon, kuka vie tuon finaalin. Iltaan pikku jännitykset, kun laitatte vähän vielä vetoja kiinni. Tässä illan myötä toki myös radalle rupeaa tulemaan pieniä osumia ja vaurioita, joista aina luistelijoita hieman infotaan. Ja myös rataan merkkaillaan näitä kohtia, että osaavat hieman niitä varoa. Ja sinne lailla tulee myös hieman haasteellisempaa aina näistä viimeisistä eristä, mutta täällähän ovat ne taitavimmat alamäki luistelijat. Eli kerrotaan vielä luistelijat, jotka miesten sarjassa ovat mukana, eli Arthur Richardö Ranskasta, Linus Ollikainen Suomesta, Luka Engler Saksasta, Patrick Merz Sveitsistä. Ja sitten tuolla varsinaisessa finaalissa tänään tulee olemaan erittäin iso finaali meillä. Ja maalisuoralla on suurta urheilujuhlan tuntua. Suomen siniristiliput liehuvat siellä ja omia kannustetaan. Tämä on loistavaa, näin se pitää tapahtua täällä Soinissakin. Täällä on meno huikeampi kuin Planitsassa konsanaan. Ja palataan nyt tuohon miesten finaaliin, joka luistellaan siis tämän pikkufinaalin jälkeen. Siellä siis Marco Dallaco,
Mirko Lahti, Robin Worling ja Shane Renault. Ja tässä kun katsoo tuloksia, niin erittäin mielenkiintoinen, sillä Marko Dallaako, Mirko Lahti ja Robin Worling pitivät aikalaskuissa myös kaikkein nopeinta vauhtia, mutta Shane Renault aikalaskujen jälkeen siellä 21 ja nyt on jo 4 parhaan joukossa, joten erittäin huima kilpailu kanadalaiselta. Shane Renault on tunnettu myös paitsi hyvänä luistelijana, niin erittäin vauhdikkaana seuramiehenä, joten hänellä varmasti kilpailu jatkuu myös tuolla Ähtärin ääklubilla tänään, missä sitten juhlitaan tämän kauden ja tämän kilpailun virallisia jatkobileitä. Tämähän on aina urheilijoille hieno ilta sitten, kun pitkä tiukka kilpailukausi päättyy ja voi niin kuin vaihtaa urheiluverkkarit sitten pulmahousuihin ja tanssikenkiin. Eli kyllähän siinä aina yhdenlainen tyhjennys tulee urheilusetistä, mikä on ollut tosiaan tämäkin porukka, kun vähän reissailee kuka mitenkin paljon ympäri Eurooppaa ja maailmaakin. Viikko sitten Rautalammilla toiseksi viimeinen osakilpailija nyt täällä tänään sitten täällä Soinin upeissa puitteissa täällä Vuolmaalla turneen päättävä kisa, joka on sitten tosiaan selkeämpänä. Alamäkiluisteluporukka pääsee hyvin ansaitulla, jos ei ihan vielä kesää, niin ainakin kevään lomalle ja juonimaan valmistautumaan kohti uutta kautta. Jäljellä siis tätä kautta enää 2 lähtöä, eli näin se pitkä kilpailukausi aina löytää päätöksensä. Upeissa puitteissa, hienoissa olosuhteissa on tämä kausi saanut alamäkiluistelijoiden osalta sitten saatanan päätöksensä, joka huipentuu kohta tuohon todella huikeaan finaaliin. Ja täällä on meillä erittäin arvovaltaiset tuomarit myös tänään paikalla. Päätuomarina täällä Kanadasta tänään Chris Papillon, joka on myös koko sarjan sports director ja radan varressa myös koko sarjan puheenjohtaja. Löytyy tuolta ylemmältä radan sektiolta tuomarina, joten on kova finaali, mutta on kovat myös tuomaritkin ja tuomiot olleet sen mukaisia. Mirko Lahden kannustusjoukot ottavat kaikkien irti vielä viimeiset hurraukset. Toivottavasti kannustukset kuuluvat tuonne ylös lähtöpaikalle asti siten, että täällä omat fanijoukot odottavat kiivaasti sitä kruunua tälle illalle. Uskon, että se lataa tuohon iltaankin sitten pojille aivan eri vaihteen, jos saadaan niin kuin ykköspokaalia ja juhlia. Arttu Risalö-Sodör valkoisessa paidassa, Linus Ollikainen sinisessä paidassa, Luka Engler punasinisessä paidassa ja Patrick Merge tuollaisessa myöskin punasinisessä vaaleansinisessä paidassa. Ja näin saadaan sieltä. Luka Engler ottaa kaikista kovimman lähtön, Arttu Risalö-Sodör siinä kakkosena ja ykkösmutkassa. Arttu Risalö-Sodör kurvaa kärkipaikalle, Luka Engler kakkosena, mutta siinä Patrick Merge taitaa kuitataan Linus Ollikaisen ja Luka Englerin ohi kakkoseksi erittäin hienolla ohituksella Arttu Risalö-Sodör. Tällä hetkellä kiinni 5. sijassa, kyllä vain, muutaman metrin erolla Patrick Merge hänen perässään tulossa tässä erässä toiseksi ja Luka Engler vielä pienet piruetit vetää sinne viimeiseen mutkaan. Linus Ollikainen taistelee Patrick Mergen kanssa siitä sijasta, joten tänään tässä erässä voittajaksi Arttu Risalö-Sodör, Patrick Merge toisena, Linus Ollikainen kolmantena, Luka Engler neljäntenä, eli kokonaissijoituksessa. Eli tästä kun katsotaan sijoitukset, Arttu Risalö-Sodör Ranskasta tänään 5. Patrick Merge Sveitsistä 6. Linus Ollikainen Suomesta 7. ja Luka Engler 8. Ja hyvä yleisö, sitten on meillä vielä yksi hiitti jäljellä täällä Soininvuoren maassa tänään. Tässä hiitissä ratkeaa maailman mestaruus.
Maailmanmestari tänä vuonna on joko Mirko Lahti tai Robin Worling. Tässä hiitissä, finaalihiitissä siis mukana Marko Dallago Itävallasta, Mirko Lahti Suomesta, Robin Worling Iso-Britanniasta ja Shane Renault Kanadasta. Yleisö on pakkautunut maalilinjalle jännäämään, kuka sieltä ensimmäisenä kohta viivan yli kiittää. Ja katsotaan tämä huikea päätös tähän upeaan alamäkiluisteluiltaan. Siellä luistelijat asettuvat maaliportille. Tuossa tuli sanottu, että Robin Worling Iso-Britanniasta, mutta tosiaan tällä kaudella hän luistelee Kanadan lipun alla, sillä kaksoiskansalaisuus löytyy mieheltä. Eli Dallago, Lahti, Worling, Renault. Dallago, Lahti, Worling, Renault. Näin on lähtenyt liikenteeseen kauden viimeinen hiitti täällä Soininvuoren maassa. Mirko Lahden johdolla tullaan. Siellä on sitten seuraavat kolme luistelijaa erittäin tiukassa nipussa, mutta Robin Worling nousee sinne kakkospaikalle. Katsotaan, kun tulee takaisin kuviin. Mirko Lahti johtaa Robin Worling toisena, Marko Dallago kolmantena, Shane Renault neljäntenä. Mirko Lahden johdolla tullaan edelleen. Erittäin tiukkaa, Marko Dallago kaatuu siinä hairspin mutkassa. Mirko Lahti tulee tämän kilpailun voittoon! Robin Worling on... Ja täällä toimistossa ei ehditä... Täällä toimistossa ei ehditä laskea pisteitä, mutta luistelijat ilmeisesti ovat laskeneet, että tänään tulee maailmanmestaruus Suomeen. Mirko Lahti voittaa tämän kilpailun. Ja jos ei radalla kolissut, niin sitten heti maalilinjan jälkeen kyllä sekä Mirko kun paukasi tänne seinämään ja sitten fanijoukot päälle, niin jos ei missään vaiheessa kirpassu, niin ehkä tuo, mutta siinä se ei enää tuntunut. Maailmanmestarin on helppo hymyillä ja siinä on juhlaan yhtyy sitten koko kyläkunta. Huikea hieno jännittävä finaali, joka sitten saa näin siniristivalkoisin lasein katsottuna hienon lopun. Ja hyvä yleisö, siirtykää tänne maalialuetta kohti. Ruvetaan palkintojen jakohommiin, eli finaalin tulokset kerrataan vielä. Mennään kohta palkintojen jakoon. Mirko Lahti ykkönen, Robin Worling kakkonen, Shane Renault kolmas ja Marko Dallago neljäs. Tässä vaiheessa jo iso kiitos teille yleisölle, aivan loistava Soinin alamäkiluistelu yleisö, teitä oli upea joukko täällä, hieno tunnelma, arvoisensa päätöksen sai tämä turnee ja sekä tukijat, talkoolaiset, yleisökilpailijat, kaikki aivan loistava setti. Yleisöä valuu ja pakkautuu tänne alas palkintojen jakoon ja toivotaan, että hetken vielä valtatte pysyä ja tässä maalialueella, koska pitkän turneen huipentuma palkintojen jako koittaa nytten ja toivotaan, että runsas lukuinen joukko jaksaa vielä hetken olla kannustamassa näitä urheilijaurhoja, jotka hurjaa huimapäisyyttä osoittain ovat tuota jääränniä puskeneet alas ja mikäs sen hienompi täällä juhlia, kun tämä saa vielä niin sinivalkoisen päätöksen tämä upea urheiluilta. Väkeä valuu sieltä rinteiltä mukavasti alas ja
hetken päästä sitten alkaa seremonin protokolaa. Ja asianmukaiset kohujuomat ja kukat alkavat asettua sinne palkintojenjakopaikan äärelle. Ja palkinnot tulevat sitten toki kuittaamaan kaikki kolme sarjaa, eli juniorit, naiset ja sitten tämä äsken maaliin tullut miesjoukkio. Tässä vaiheessa vielä kerran Soinin sisun puolesta lämpimät kiitokset yhteistyökumppaneille, eli Suomen alamäkiluisteluliitolle, Pihlajalinna, Oma SP, Alajärven osuuspankki, Soinin kunta, Ski Vuorenmaa, Matkapeura, KM Rahti, Urheilu Mehiläinen, Töysän säästöpankkisäätiö, Ähtäri Suu, Visit Ähtäri, Hotelli Vesikämmen ja Ääklubi sekä RRK Palvelu. Meitä oli täällä tänään noin 600 henkeä todistamassa tätä alamäkiluistelukauden päätöstä MM-tasolla. Ja palkittavien kukat on lahjoittanut Koiviston kukka- ja hautaustoimisto. Kaikki soinilaiset sitten ensi viikolla ostamaan sieltä omaan hyllyyn pois. Ja toivottavasti olette nauttineet tästä vauhdikkaasta lajista, vauhdikkaasta illasta. Sanotaan, että suomalaiset ovat kuulua kansaa ja ehkä tämä yhtenä osoituksena taas myös siitä. Tässä kestää pieni hetki sen takia vielä ennen kuin mennään palkintoseremoniaan, että maailmanmestaruuspisteiden laskeminen on käynnissä. Tässä systeemi on tosiaan se, että kauden aikana on laskettu 7 osakilpailua, joista 3 parhaan kilpailun pisteet lasketaan. Joten täällä on vielä pieni kalkulointi menossa. So
oli edustettuna kaiken kaikkiaan tänään tässä turneen päättävässä MM-osakilpailussa aina Kreikkaa myöten. Ja Rautalammin suunnasta on heitetty nyt haaste tänne Soinille uusien harrastajien muodossa. Ottaa mallia tuosta Rautalammista, joka on tämmönen alamäkiluistelun Suomen tapa.
Christian Papillon valmistelee tuloksia. Viimeiset laskelmat tuosta sivusilmällä kun katson, niin kaksi sarjaa on jo tulokset laskettu ja vielä yksi sarja jäljellä. Minkä takia tässä tulosten laskemisessa kestää hieman on tosiaan se, että tällä kaudella luisteltiin 7 osakilpailua, joista kolmen parhaan kilpailun tulokset, eli kultakin luistelijalta mukaan otetaan 3 parasta osakilpailua, ja sen takia tässä vähän joudutaan kalkuloimaan tätä tilannetta, että varmasti menee kaikki oikein. Ja sinne palkintopallille tiedoksi, juniors, please prepare for the medal ceremony of this race. Eli ensin palkitaan tästä kisasta junioreiden 3 menestyneintä, sen jälkeen naisten kisasta 3 menestyneintä ja miesten kisasta 3 menestyneintä. Sen jälkeen mennään kauden maailman cup-palkintoihin, maailmanmestaruuspalkintoihin. And now we are ready to start medal ceremony of this ATSX 500. Soini! Palkintojen jakajatkin alkavat siellä varmasti olla valmiina. Askelmerkit on laitettu. Mitalit jakaa tänään Soinin Sisun puheenjohtaja Saana Peura. Ja sinne Ähtärin Suun lahjat voittajille antaa Ähtärin Suun toimitusjohtaja Arja Väliaho. Kolmannelle sijalle, third place, Itävallasta, from Austria, Niklas Bekander!
Niklas Bekander Itävallasta. Ja toiselle sijalle tänään, second place today, Suomesta from Finland, Linus Allikainen! Ja sitten mennään tänään voittaja, winner of the day, ATSX 500 Soini Juniors, Ranskasta from France, Arthur Richelet-Schader! Ja sitten otetaan vielä siinä kaunis hymyilykuva. Please take a picture. Please take a picture first and then... Näin, annetaan valtavat aplodit näille junioreiden kolme parasta, eli Niklas Bekander, Linus Ollikainen ja Arthur Richelet-Schader. Kannattaa varoa, kohta saattaa tulla kuohuvaa siihen eturiviin. Ja vaikka junioreiden sarjassa mennään, niin olemme varmistaneet, että jokainen luistelija on yli 18, joten saa siellä kuohuvaa kuohutella. Linus Ollikainen tuollaisella kiviräkkösmäisellä tyylillä lähtee lähestymään tätä palkintoseremoniaa. Ja annetaan vielä kerran valtavat aplodit junioreiden kolme parasta. Top 3 in juniors. Ja sitten siirrytään naisten sarjaan. Medal ceremony of the Women ATSX 500 Soini. Kolmannelle sijalle tänään, third place, Ranskasta from France, Amandine Gondroyer! Toinen sija tänään, second place today, Latviasta, from Latvia, Justin Zon! Thank you.
Tämän päivän voittaja, winner of the day, Itävallasta, from Austria, Veronika Wendisch! Ja annetaan valtavat aplodit Amandine Condroyer, Justin Zahn, Veronika Wendisch. Please take a picture. Ja annetaan vielä valtavat aplodit näille naisille. Eli Amandine Condroyer, Justin Zahn, Veronika Wendisch. Ja näin ollaan valmiit siirtymään sitten miesten sarjaan. Miesten sarjassa täällä Soinissa ATSX 500 kilpailussa oli mukana 54 luistelijaa. Heistä kolmannelle sijalle. Third place today from Canada, Kanadasta, Shane Renault! Toinen sija, second place today, Kanadasta, from Canada, Robin Worling! Ja eilisen aikalaskujen kakkonen oli tänään ylivoimainen ykkönen. Päivän voittaja, winner of the day, Suomesta, from Finland, Mirko Lahti!
then take some pictures. Go a little bit closer for the picture. Thanks. Ja vielä kerran isot aplodit tämän päivän kolme parasta. Mirko Lahti, Robin Walling, Sam Renault! Ja sitten vielä voittajakolmikon asiaan kuuluvat kuohuttelut tässä yleisön riemuksi hillitysti, kaverit. Tämä oli sovittu juttu. Oli tyyliä. Ja sitten kuohua. No niin! Ja siinä siis tämän päivän kolmesta sarjasta kolme parasta. Ja aika huipentaa sitten tämä kisakausi. Annetaan vielä isot aplodit näille päivän kolmelle parhaalle miesluistelijalle. Ja sitten me ollaan valmiita jakamaan maailmanmestaruus. Maailmanmestaruus. Pystejä. Ja tosiaan nyt sitten palkinnot tästä koko kilpailukaudesta. Ja kuten tuossa aikaisemmin Pete jo mainitsi, niin kisakauden kolmen parhaan osakilpailun menestyksen pisteet sitten muovaavat tästä järjestyksen kolmen parhaan osalta. Maailman, aloitetaan juniorien sarjasta. Juniors. Maailmancupin kolmannelle sijalle. Third place in four championship of juniors. Ranskasta, from France, Arthur Fort. Ja sitten maailmancupin toiselle sijalle junioreissa, second place in World Championship of Juniors, Ranskasta, from France, Arthur Richelet-Schader! Ja junioreiden maailmanmestari, world champion of juniors, tulee Suomesta, from Finland, Linus Allikainen! Ja maailmanmestaruus pystin tulee jakamaan kansainvälisen alamäkiluisteluliiton presidentti,
maailmanmestaruus. Ja näin annetaan vielä aplodit junioreiden kolmelle, maailmancupin kolmelle parhaalle, eli Arthur Ford, Arthur Richelieu, Chadeur, Linus Ollikainen, eli junioreiden maailmanmestaruus jää tänään Suomeen ja Soiniin. Jälleen kerran Linus Ollikainen jatkaa tätä suomalaisten junioreiden erittäin menestyksekästä maailmanmestaruusputkea. Linus Ollikainen otti voiton Praluussa Ranskassa, otti voiton Rautalammilla ja täällä Soinissa toinen sija riitti sitten varmistamaan maailmanmestaruuden. Täällä Soinissa jaossa oli tuplapisteet. Seuraavaksi mennään naisten sarjaan. World Championship of Women. Kolmannella sijalla naisten maailmancupissa, third place of World Championship of Women. Ranskasta from France, Amandine Gandreyer. Toinen sija maailmancupissa, second place in World Championship of Women, Latviasta, from Latvia, Justin Zon. Ja sitten yksi on jäljellä. Naisten maailmanmestari, world champion of the year Itävallasta, from Austria. Viime vuoden tapaan back-to-back world champion Veronika Windisch. Ja annetaan valtavat aplodit näille hurjille naisille. Ja maailmanmestaruus pystin jakaa kansainvälisen alamäkiluisteluliiton puheenjohtaja Stefan Hofschneider. Otetaan vielä muutama kuva sieltä. Yksi sarja on vielä jakamatta ja todennäköisesti tässä pronssisen palkinnon suhteen luistelija itsekin saattaa hieman yllättyä. Nimittäin kolmas sija miesten maailmancupissa, third place in men world championship, from Canada, Kanadasta, Shane Renault! Toiselle sijalle, second place of World Championship, Kanadasta, from Canada, Robin Warling. Yksi palkinto on vielä jakamatta.
Se on alamäkiluistelun miesten maailmanmestaruus. Maailmanmestaruus ei lähde mihinkään, nimittäin tänä vuonna se jää Suomeen. Maailmanmestari vuonna 2023, World Champion Suomesta, from Finland, Mirko Lahti! Mirkolla löytyy aiemmilta vuosilta 2 junioreiden maailmanmestaruutta ja nyt sitten ensimmäinen miesten maailmanmestaruus. Annetaan valtavat aplodit. Kiitos koko yleisö. Kiitos Soinin Sisu. Kiitos kaikki vapaaehtoiset toimitsijat ja talkoolaiset, ketkä olette auttaneet. Kiitos myös Rautalammin urheilijoiden, alamäkiluistelujaostolle ja jäämiehille avustaja yhteistyöstä. Kiitos Samuel Sherman, joka on vetänyt yhdessä Kari Laasalan kanssa tätä rataprojektia. Teille vielä myös iso kiitos. Antakaa valtavat aplodit itsellenne. Soinin ATSX 500-kilpailu päättyy tähän. Jatkobileet juhlitaan Ähtärin hotellimesikämmenen ääklubilla. Nähdään siellä. Kiitos!